Jaakko Keso on YouTubista ja Ylellä tuttu videotoimittaja, joka tutkii aiheita ja ilmiöitä elokopinnosta graffitimaalareihin sekä Taiwanista meemilegendoihin. Mitä videoilla ja sisällön tuotannoilla voi oikein saavuttaa? Miten Jaakko lähtee rakentamaan juttua ja miltä prosessi ideasta lopulliseen videoon näyttää? Mikä video on syystä tai toisesta jäänyt julkaisematta? Ja ketkä ovat Jaakon idoleita omaehtoisen journalismin kentällä? miltä näyttää tulevaisuuden journalistin malli. Onko ne ergonomisteja? <lain> <Pohjaan>. <lain> Onko sulla olemassa? <lain> Mutta se on ergonominen kuunteluasento. Niin, niin, tai, tai mä, kuulin, mä kuulin, meidän, meidän tota yläasteen että röhnyttäminen on hyvä sen takia, että sä vaihdat sun asentoa useammin, jolloin sulle ei tule mitään niska- eikä selkäkipuja. Ja ihan toistaiseksi on toiminut. Testaan, Arni. Musta Joo. tuntuu, että tuo kafelungo oli ihan se oli ihan real deal. Mun pitää, mun pitää hetki ottaa, koska... Se on hyvä, kun siinä on vähän sitä kremaa. Mm. Mm. Jos ää. jotenkin tota, niin konekahvin semmoista kovaa, kovaa bitternessia niin. pehmentää. Ja, Arni ei pysty Jum. vielä juomaan. No, mä, mä en pysty juomaan. No, ehkä mä Se ei ole se vielä 20 selsiusasteen mä... lämpötilassa. <laughs> niin, mä selitän sen, <laughs> kun mä aloitetaan. Mä, mä 15-vuotiaana Nescafe tuli. Niillä oli semmoinen pop-up. Pop-up. <laughs> lopeta <laughs> pop-up, jossa saat ilmaisia niin kuin, ä, espressoja ja, ja muita. Hmm. Ja, ja sitten mä sain sellaisen käteen, että mä kysyin siltä tytöltä siinä, että onko tämä kuuma? <laughs> se vastasi tällä, <tällainen>, ei. <laughs> 15-vuotiaan tiedät se kovana äijänä. Oh. Vetää espressoja ykösellä. <laughs> ja se, oli, ja menin sen, se oli siis Se oli niin ja sitten mä poltin mun suun niin pahasti, että nyt jos mä juon mitään liian kuumaa, niin mulla menee moneksi päiväksi tunta mun suusta. Moneksi päiväksi? <laughs> joo, joo. Se on ehkä kaksi, kaksi päivää, mitä siinä menee. Me se on ihan yleistä kaikilla, on tullut paha, paha palava suuhun. Mitä helvettiä? Joo, se on aika ikävä. Mitä sä teit välittömästi sen jälkeen, kun se <laughs> tapahtui Sitten <laughs> piilokamera siinä, mutta. Uh, Mä, mulla on ollut paljon kaikkia tapaturmia, niin mä mm. jotenkin kipu ei, ei lamaannuta mua. Niin mä yritin siinä näytellä, että ei satu ihan vitusti. Oh. Kävelin nopeasti niinku, rauhallisesti vessaan ja sitten <hastan> siellä. <h PDF> mm. Ehkä mä pyysin siltä vettä ilman mitään sanoja. <hastan <yanlış> Mutta vielä, vielä mä pohdin sitä, että oliko se niinku semmoinen Freudian slip siltä niinku baristalta, voiko sitä kutsua edes baristaksi, baristaksi niinku tekeytyvältä tyypiltä, että se, se, ei, se... ei, ole kuumaa. Outo <laughs> vastaus <vain> kyllä siinä. <laughs> Haluaisi pahaa mua. No maistas nyt sitä. Mä haluan nähdä, mitä tapahtuu. Ihan, ihan ok. Ihan ok. Ei tämä on niinku... hirveätä. Ihan hyvä. Hyvä origin story. Kyllä, kyllä. Noit taitaa riittää. On hahmolle. <laughs> Hahmolla on monta origin no Arni on, Arni on tota noin meidän tässä pelissä semmoinen hahmo, jolla on stäkätty aika monta niinku passiivista <laughs> passiivabilitia. <laughs> passiiv osa on positiivisia, joku osa pitkä, osa on negatiivisia. Pitkä Niin, ja sulla on muusikko, muusikkohahmo myös. Mä oon semmoinen vanha pappa, jo. mutta, mutta jos verrataan iän, iän puolesta, niin sä oot vanha pappa. Niin, me Sitten melkein niinku 50 prossaa vanhempi kuin me kelaa. Mitä? Niin, niin. Me otettiin niin, tänne ne vaat, me voidaan niin sella, ne haukkuu <laughs> no, se, ne saa. no mut on... sehän, tarkoittaa, että on enemmän kokemusta. 50 prossaa hän myös, hyvä matematiikassa, mutta mä tajusin. Joo. Mutta onneksi sä oot hyvä toimittaja, niin mennäis, mentäisikö siitä että on niin kusinen aasin silta. Ei äh, kyllä. Hyvä olla me aina tehdään silleen, että me liuutaan siihen keskusteluun. <laughs> Mutta nyt täällä on tämmöinen surkea liukuminen. Mutta mut, <laughs> mut mennään, mennään, siitä, että, että äh, niin, kerro, kerro, sun elämäntarina siltä osin, mitä sä pidät niin kuin, olennaisena. Mm. Mitkä on ollut sulle tärkeitä niin kokemuksia, mikä on tuonut sut tähän? joo, no siis sellaisesta. Mä nyt kerron se, onko se hyvä? Se toimittaja, tai niin, mä oon siis, paitsi hän tässä tulee alussa myös se alkupuhe, mistä selitätte, kuka mä oon. Mutta siis y, Yle toimittajana mun niin se toimittajuus kertomus. Mm. Tota, ö, vitsi, mä aloitan alusta. Mä tiedän, että tätä ei edes leikata, mutta ja se on paras Minä, puoli. Niin, niin joo, mutta mä, mä, oon huono puhuja usein. Mä jäädyn paljon sanoissani ja takeltelen. Yritätkö YouTube-videoissa on... editoida silleen paljon, että joo, sä kymmenen kertaa? Ihan helvetisti. on, Yhä? Joo joo. Tiedätkö sillä, että onko sulla sanat jossain niin kuin iPhoneilla tai puhelimella ja sit sä katot ne ja sit kameralla vai onko sulla teleprompteri? Joo, mulla ei ole teleprompteri. Sun kannattaisi hankkia. Mä oon yrittänyt joskus, mutta silloin mulle tuli semmoset niin jotenkin psykoottiset silmät, kun mä tuijotin sillä niin kuolleina. <laughs> Joo, totta. Se on paha. Jos ja sitten, se... koska mä muutenkin tota, niin kuin myös jäädyn vähän kameran edessä. En ehkä nyt tällaisessa, koska tämä on jatkuva tilanne, mutta jos, on, mm. jos pitää ottaa joku, joku selfie tai joku yhteiskuva, niin, tai, niin se, on, se on tosi vaikeaa. Kyllä. Ja mm. telepromptorissa on se paha, että mm. jos sä oot liian lähellä, niin. jos sä oot lähellä sitä kameraa ja se on laaja linssi, mitä sä varmaan usein käyt, mm. kun sä teet niin kun Aika videoita itsestäsi, niin sitten se näkyy ihan selkeästi, kun sä luet, sun, joo, luet sitä jep. tekstiä. Mm. Mutta tavallaan se myös se, se, teksti, kun se tulee, voi tulla suoraan siihen kameran linssiin eteen, niin se myöskin ehkä voisin kuvitella, että psykologisesti se voisi niinku piilottaa sitä kameran linssiä. Että sä et välttis että sä puhut kameralle, vaan, sä vaan luot se tekstiä. ja joo, joo, joo. Jep. katot samalla. Joo, erilaisia psykologisia kikkoja on kokeiltu. <laughs> Mutta tota, ehkä <laughs> mä vielä jonain, jonain ja näin vuonna sen opin. Mä oon siis tosiaan mm. palaten nyt siihen ja. Niin kuin tarinaan, niin nyt mä oon ollut täällä öö, kuusi vuotta jo ylällä. Mm. Se on myös aika pitkä aika. Ja sitten sitä ennen, mä voin kertoa tätä niin kuin päinvastaisesti, niin tosiaan mä oon ollut kuusi vuotta yläkioskilla Kioskilla ja täällä mä teen dokumentteja Mä alkanut kutsua niitä dokumenteiksi, koska ne on, on hyvä. pidentynyt ja sitten ne on silleen vähemmän ehkä sellaista YouTube-sälää, mitä ne aiemmin oli. Silloin kun mä tänne tulin, tosiaan kuusi vuotta sitten, se tein lyhyempiä, sälmäisempiä töitä ja etsin omaa tyyliä. Tiedätkö se, on tiedätkö tuon Casey Neistatin nice, varmasti? Joo joo. Se on, hän, hän, kutsuu aina niitä ihan lyhyimpinkin videoita niin kuin elokuviksi. Niin, movie. Mut, niin movie. Joo. Se, on, se on tosi Mä Hyvä siitä. tapa tehdä se, koska se antaa sen, niinku, se kertoo mulle katsojana, että mm -hmm. miten paljon toi arvostaa sitä yhtä tavallaan sisällön palasta, jonka se tässä luo. Mulla on prikulleen sama fiilis sen suhteen ja se jotenkin paketoi sen sellaiseksi. Tuota. No, no niin, niin nyanssi juttu kaikki tällaiset mm. videon tekemishommat. Mutta joo, sit, sitä ennen mä tein omaa YouTube-kanavaa, mihin mä tein oikeastaan itse asiassa aika samanlaisia videoita, mitä mä teen nyt, musta tuntuu mutta edelleen hain sitä tyyliä. Ja sitten sit sitä ennen mä tein, oli blogi. Ei, sitä ennen oli itse asiassa verkkojulkaisu, missä oli ajatuksena se, että sinne saa kuka tahansa kirjoittaa. Mm. Ja sitten minä ja yksi toinen kaveri, jotka pyöritettiin sitä, ja sitten me julkaistiin niitä siellä. Et ajatuksena oli se, että on varmasti moni ihmisiä, jotka haluaisi kirjoittaa esimerkiksi blogia, jotain alan opiskelijoita, mm. mutta sitten ei jaksa sitä koko säätöä, niin sen perustamista ja lukioiden haalimista ja kaikkea sitä. Mm. Sitten mä ajattelin, että tässä on alusta, missä kaikki voi Mun mielestä tosi hyvä idea itse asiassa. Jos blogit tulee enemmän takaisin jossain vaiheessa, niin se voi, ton voisi tuoda takaisin myös. Ja sitä ennen mulla oli sit vaan henkkoht blogi missä oli vähän samanlaisia sisältöjä, mitä mä teen nyt, mutta mm. tekstimuodossa. Ja sitä ennen mä kirjoitin tota, erilaisille imageboardeille reportaaseja, hmm. jotka oli mun niin proto-blogitekstejä. sitä ennen mä olin kiinnostunut silleen toimittamisesta, ei mutta ehkä enemmän semmoisesta seikkailemisesta. Ja mun esikuvia oli erilaiset ulkomaan kirjeenvaihtajat ja semmoiset seikkailijatoimittajan niin kuin hahmo, ja mm. Indiana Jones ja Mad Ventures ja sen tyyppiset tekijät. Ja sitten sitä ennen, <laughs> sitä ennen mä olinkin jo lapsi ja, ja lapsuuden mä vietin Helsingissä, mikä on mun kotikaupunki, missä mä oon koko elämäni viettänyt lukuottamatta sitten jotain ulkomaan juttuja. Mm. Ja tota, Mä asuin Helsingin Käpylässä, mikä on tosi vehreä puutaloidylli ja siellä oli tosi hyvä lapsuus, jossa talvet täyttyi lumilinnojen rakentamisesta ja lumisodasta ja kesällä leikettiin kirkonrottaa ulkona. Ja sitä ennen mä synnyin naisten öö, klinikalla. 18. kesäkuuta vuonna 1990. Tuo aika, ei ole on saatu noin. noin. Saatu noin. <laughs> tuossa oli, tuossa oli tietyllä tavalla, tuo voisi olla semmoisen um, niin uh, oma, omalaatuisen romaanin alku. Tiedät mm. Tiedätkö? Toi itse asiassa, joo. joo. Uh, tuli mieleen tämä. että jos on sulla silleen, että niinku helposti jäädyt, ja aika ihmisillä usein ihmisille, jos ne kattelee jotain tekstiä, kun ne koittaa sanallisesti tuoda niiden ajatusta esille, niin se blokki aivoissa syntyy siitä, että ne tietää, että täällä on semmoinen valmis ajatus. mun pitää muistaa se kokonaan mm. sana sanalta, ja sitten ne ei pysty, vaikka ne ymmärtäisi sen pointin, niin tuoda sitä itse esille, eli ne niinku handicappää niiden omat aivot. Yeah. Yep. Niin luulet sä, että et tota, tai, tai miten sä kokisit? Toi, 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 kuulostaa, toi, toi kuulostaa siitä, että sinussa on vähän semmoista kirjailijan, kirjailijan vikaa. Niin, niin mm -hmm. sanallisen tekstin tuottaminen niin tek, tekstin versus puheen, Joo. niin tykkäätkö sä sitten enemmän? Joo, tai siis niin kuin, aika pitkälti. Ja monet mun videot on itse asiassa sellaisia, mitä jotkut sanoo, että nämä on kivoja videot, kun näitä ei tarvitse katsoa, <laughs> näitä voi vaan mm, kuunnella, jo. mikä on niin kuin, kiva, että, kiva, että jos nautit, mutta sitten niin tosi paskoja videoita <laughs> tavallaan, koska se menettää se visuaalisuudensa kokonaan. Ja tosiaan mun tekotapa on semmoinen, että mä luon ne Google Docsissa ja mä hmm. kirjoitan ne tosi seikkaperäisesti läpi ennen kuin mä laitan mitään kuvia minnekään. Ja, ja, se, on, se on mulle paljon helpompaa kyllä luoda. Tai niin kuin hitaasti käydä ajatuksia läpi ja sitten ja rakentuu pikkuhiljaa, mä oon pesemässä hampaita illalla mm, ja sitten mm. tulee se, ah hei, se voisi laittaa siihen. Ja tota, mä olisin maailman huonoin stand-up-koomikko tai, tai joku niinku, jos sai tuolla toimistolla, siellä oli muutamia sellaisia sutkauttelijoita. Jo, ja jo, mä aina kateellisesti kuuntelen niiden juttuja ja toivon, että mä saisin sutkautella tai olla hauska, mutta sitten sit mä, <laughs> sit mä, mä en mä en ole oppinut sitä taitoa. Mutta tiedätkö miksi sutkauttelet usein häviää? Kun niiden ei tarvii ne ne, ne pystyy treenaamaan sitä vaan siinä kun se tapahtuu. Mm -hmm. Versus sä pystyt mennä kotiin ja grindaamaan sun ajatuksia. <coughs> ja sä pystyt tulla silleen. Niin. Tässä on kirja sitten se on joku manifesti ja se muuttaa maailma. Versus sutkauttelija voi vaan puhua X-märlee. Kyllä nyt Niin. Niin. Niin on se on infinite playground. Niin. Mut, mut, ää, tota, tota, tota. olikohan tosi joku semmoinen syvempi ajatus, mihin mä halusin päästä tuossa mun vastauksessa? En muista. Tai oliko sun kysymyksessä joku? Mitä sä päädyit, päädyit Hake, Hakeuduit sä itse vai oltitko suhun Mä sain sähköpostia, missä mut kutsuttiin tänne, mikä on aika uniikkia. Tässä pitää palata nyt sitten siihen ehkä vuoteen 2015-16, hmm. Seutuvilla, jolloin mulla oli se oma YouTube-kanava. Ja silloin mä, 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 kerron ensin siitä pari Joo. ajatusta. Mm -hmm. tota, YouTube-video trendas. Se oli ehkä 2004. Vitsi, pitäisi katsoa nämä. Nyt kokeillaan hei vaikeita tehtävää. Mä yritän Joo. Mä tota, puhun ja samalla mä googlaan. Mun nyt sä kerrot, mitä ja mulla tässä Mä, <laughs> mä, niin, mä nostaa aikaa. tota, <laughs> ää, mä tein YouTube-kanavan, koska silloin tota, YouTube trendasi ja mä ajattelin kokeilla kynsiä. Niin mm. Siinä... Aino, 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 2014 nyt no, niin. löysin se. 2014 mm. oli ää, itsenäisyyspäivän mielenosoitus. Ja siihen aikaan oli vähän hurja. Olitteko te, no, miksi te ää, me tavattu siellä? Me ei, me ollaan, itse oltu kuvaamassa, yhtä sellaista. Ja se oli itse asiassa niin proto. Nyt mä, nyt mä olen kertoa vähän meidän oma tarina ihan nopeasti. Nopea. <laughs> se oli niin prototyyppi tälle, tälle podcastille. Joo, me vaan ne. testattiin, että miten me niin uh, voitaisiin puhua ihmisille. Se on tietysti helppo puhua ihmisille, jotka tietää jo, että ne on älykkäitä, ne on tehnyt jotain kiinnostavaa, voidaan Je. puhua tästä. Je. Mut uh, me sitten mentiin ja mulla oli sellainen tunnin keskustelu uh, soihtukulkuen niin viimeisen äijän kanssa. Niin mä ne kaikki muut oli lähtenyt. Me oltiin, jääty siihen uh, niinku, jumiin siihen vastamielen osoitukseen, joka oli siis paljon isompia hmm. isompi ja äänekkäämpi. Mutta uh, niin sitten loput, kun me päästiin sinne, niin se oli, se oli niinku kaksi tyyppiä. <laughs> Mikä vuosi sitten oli? Viime vuosi. Joo, tämä oli no, en, okay. en tota, Joo, – Joo, se ei ollut ennen kuin sitten keväällä aloitettiin tämä podcast. Niin – tämä on niin ja. uusi podcast. – Joo, se. joo, ja se, se oli, niin, niin tuollainen to, tarina, siihen liittyy monia monia käänteitä ja se itse keskustelusta ei nyt onneksi mistään löydy, koska se oli aika, mutta se, sekin opetti meille aika paljon tuota, mm -hmm. niin salaliitto-ajatuksista ja muusta. – Mutta sen takia virnoilin tuosta. – Joo, teet, silloin, silloin, silloin tosiaan siinä päivänä helposti kohtaa kiinnostavia ihmisiä, kiinnostavia hahmoja. Mutta 2014 oli kyllä, mm. silloin oli ajat paremmin, koska silloin, sinä vuonna ammuttiin myös mun mielestä kumiluoteja ja heitettiin pulloja ja mm. oli silleen, mm. oikeasti vähän sellaista myllyn tynkää näiden joukkioiden välillä. Mm. Ja, Mun ja tota, mä, mä olin mennyt silloin siis ihan vaan, kun mä tiesin, että on nyt taas tulossa jotain meihemiä, hmm. mä menin sinne pokkarikameran kanssa, semmoinen perus point and shoot, Joo. joku ihan huono laite. Ja, tota, ainoa agenda oli vaan mennä sinne pyörimään, kuvaamaan, puhua siihen kameraan jotain, mitä täällä tapahtuu, ehkä haastatella vähän ihmisiä, tehdä hmm. sitä mun tekstimuotoista tarinankerrontaa mutta videomuodossa. Mm. Ja sitten mä laitoin sen kasaan sen jälkeen äkkiä. Ja yhtäkkiä, sitten se niinku trendas se oli mun ensimmäinen Joo. video, minkä mä julkaisin siellä. Mm. Ja se sai joku 10 000 näyttökertaa vuonna 2014. Itse asiassa 2014-2015, no milloin se tulikaan mm -hmm, julkaista. Mm -hmm. ja, ja se oli ihmeellistä, <laughs> että tämähän näköjään kiinnostaa ihmisiä. Ja tämä oli jonkinlainen. Vahing, vähän vahingossa luotu tämmöinen oikea journalistinen työ. Mm -hmm. Et mä en enää ainoastaan vaan leiki. Ja, ja tota, sitten sen jälkeen... Ja sä olit 20. <härä> ei, ei 2014 kun mä sanoin, niin mm. eli, ö, 24. No niin, joo. Mm, joo. Ja tota, ä, sitten tota, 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 niin, sitten niistä mielenosituksista tuli mulle vähän sellainen juttu, että mä menin aina kuvaamaan niitä, mutta tekee livejä sieltä. Ja. Oli facebook live ja sitten oli Periskope, mikä oli Twitterin alainen, mitä ei ja. enää edes ole. Ja niitä katsottiin hyvin paljon. Niitä katsottiin niin paljon, siis mä niinku, en tiedä ehkä nyt enempää kuin jotain Iltalehden tai tällaisten muiden, tai niinku Valtamedioiden ja. <laughs> striimejä mutta, mutta se oli mun mielestä, mun, mielestä ja myös palautteen mielestä vähän parempaa. Mä olin siellä, missä tapahtui Jep. ihan alusta ihan loppuun. Puhuin jatkuvasti ihmisillä ja niin kontentin määrä oli, se oli hyvä. Versus sitten se, että olisi ollut niin kuvaajan ja niin kuvaustiimin kanssa, jossa mm. siellä vähän laidalla seuraamassa mm. juttuja. Ja, ja tota, sitten sit sana kiiri. Ja onneksi mulla oli kioskilla myös pari tyyppiä pari kaveria, pari opiskelukaveria duunissa, jotka myös vähän vinkkasi niistä. Ja sitten kioskille, joka halusi olla mukana kaikissa uusimmissa mediatrendeissä ja villityksissä, mm. paljon povattiin, että live-lähetyksessä tulee se iso juttu. Niin kioski halusi tehdä sitä samaa, mutta ja sitten ne etsi siihen jotain tekijää ja sitten mun nimi nousi esille. Mm. Ja sitten sitten mut kysyttiin, että kiinnostaako tehdä näitä. Ja toki vastasin, että joo. Samanaikaisesti mä tiesin, että tämä on ihan surkea idea, koska live se on aika... Se on formaatti, joka toimii hyvin tietynlaisissa joo. tilanteissa. Sen pitää olla tilanne, mikä, jotenkin, mikä, mikä, alkaa ja loppuu. Mm. Sitten siinä pitää tapahtua Siinä pitää olla odotus jostain tapahtumien eskaloitumisesta ja sellainen niin syy, miksi sä haluat seurata sitä liveä, olla mm. tapahtumien hermoilla. Sen pitää olla myös joku sellainen niin kuin ns. koko kansan puheenaihe mm. tyyliin just itsenäisyyspäivän mielenosassa. Kaikki tietää, että siellä on jotain meininkiä. Ja myös toisaalta, niin kuin, ja itsenäisyyspäivän on muutenkin tämä niin live formaatti on läsnä linnanjuhlien mm. kättelyissä ja kaikessa tässä. Mm mutta tota, ja muita tällaisia syitä. Mutta siinä joka tapauksessa kokeiltiin tehdä liveä sitten erinäisistä tilanteista, muun muassa tai leipäjonosta tehtiin. Se oli muuten ensimmäinen duunikeikka. Ja sitten oli semmoisia livejä, missä oli joku haastateltava se oli tyyli niin tämmöinen setup, joku haastateltavissa tuossa noin, ja sitten lives katsojat sai ehdottaa kysymyksiä. Ja ihan ok idea, mutta ei se sitten ikinä lähtenyt. Mm. Ja sitten mä tarjosin, totta tai mä, mä, tiesin, että mä haluaisin tehdä tällaista vähän longformimpaa mm. dokumenttia, tyyli Vox tai Vice, jotka oli siihen, siihen, aikaan vaikutti enemmän. Mm. ja, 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 ja mun tilaisuus koitti, kun mä tota näin mun naapurissa, oli tai, näytti siltä, että se joku koditon yöpyi mun naapurissa. Mm. Siinä oli semmoisessa tota, holvikaari syvennyksessä, oli makuupussia, makuualusta, jotain riepuja ja kasseja. Ja ne oli siinä a, niin pitkän aikaa. Mä mietin, että olisi kiinnostava kuulla tuon tyypin tarina. Ja mä kirjoitin kotona kirjeen. Ja mä laitoin se kirje kirje kirjeen kirjekuoreen. Sitten mä laitoin sinne viiden euron setelin ja Marianne-karkkeja, mitä mä olin saanut mun tädiltä. <l constru inspiritsen> Ehkä kolme kappaletta. <lổhei> See, mä sanos, See, mä. See, sitten siellä oli mun puhelinnumero ja tiedot, että olisi kiinnostava kuulla se tarina. Mä en edes miettinyt mitään niin duunivideon tekemistä tässä vaiheessa. Mutta tämä tyyppi sitten otti muhun yhteyttä. Se oli pysäyttänyt jonkun koiran ulkoiluttajan niin sitten soitti sen koiran ulkoiluttajan puhelimella. Ja mieti just tuota, että sä ajatit puhelinnumeron tuollaisena <laughs> side questin. joo, erä, kyllä. <laughs> joo. Ja, ja sitten mä kerroin joo. tästä mun tuottajalle, että mm. ihan vaan silleen ohi mennen, että muuten kävi tämmöinen hauska. Sitten sanoi mulle, että teet tosta video. Sanoi mulle, että saat kaksi minuuttia, <laughs> kahden minuutin video. Tähän aikaan uskottiin myös siihen, että ihmisten keskittymiskyky ei riitä pitkiin Mitä lyhyempi, sen parempi. Mm. Ei ole tullut myöskään hirveästi parempaa suuntaa. No, sit, niin, no, toisaalta todellisuus on tullut siinä, että jos kol kolmen tunnin Joe Roganit on semmoista, mitä kaikki, niin no, niin sit tietenkin, me tietenkin me uskotaan jo, siihen, niin. mutta on se ainakin, kun tekee, niin me tehdään harninkaan paljon videoja. Mm -hmm. Mm. Mm. Yhä niin, edelleen se, se ajatus siinä tilaajalla tai asiakkaalta kenellä tahansa usein, usein on se, että ei tämä nyt voi mennä yli 90 sekuntiin. Mm. Mm. Mikä on mm. siis ihan totta, jos se teidän sisältö on se ihan helvetin tylsää. <laughs> niin, <laughs> se on, se on, se on niin, sitten niin. ehkä. Mutta joo, tuommoinen ehkä tyhmä tapaus. Mä itse asiassa samoihin aikoihin. Tota, 2015 mm. ää, tein po pojatkin lukee kampanjaan tota, erään tällaisen se kalenterikarju joo, olla joo, joo, mä tein siihen myös videon. <tipä> joo, no niin. Hei. Joo. <tipä> mut, mut, me, puhuttiin, me puhuttiin yhden mun, mun kaverin kanssa, kalenteri mm. kalenterikarjun kanssa ylellä, 45 minuuttia muistaakseni, mm -hmm. ja se oli silleen, että niin kuin, mulla oli sen jälkeen sanoa, että vitsi, tämä oli ihan sairaan hyvä keskustelu. Mm -hmm. Sitten sit mä kysyin niiltä, että, että niin kuin, mihin tämä menee, sit on silleen, että tämä ei mene mihinkään, tämä keskustelu. Mm -hmm. Me leikataan tästä Kolme minuuttia, siis se 30 sekuntia, se 30 sekuntia tulee sinne niin uutisiin, mitä kukaan katsoo. Se kolme minuuttia on tietysti kuollut jossain areenassa. Mm. Niin se, se oli, se oli, se oli niin kuin proto mutta sitten sitä ei käytetty mihinkään, sitä hyödyllisintä juttua, mm. joka on se koko sisältö. Mm. Tuli vaan tällainen no. juttu mieleen. Meihin ei uskottu. Luulen, että aika monet on turhautuneita tuohon <togelun> Kaikki on lyhyiden videoiden uhreja. <laughs> Kaikki joutuu niin kuin käyttämään niitä, mutta varmaan salaa toivotaan, että toivottavasti, tai niin olisipa jotain muuta kuin tätä tällaista sälä pommitusta. toivottavasti olisi pidempiä sisältöjä, jotka jotenkin tulkkaisivat tätä kaikkea. Ja... Mm -hmm. – Mä koitin kysyä tätä sulta aikaisemmin. Mm. Mit, mitä Ei, no, mä, mä, olin, mä, mä sanon vaan sen äh, mun pitkän jep, horinnan jep. liittyen mm. siihen ensimmäiseen videon loppuun, kun mm. kysyit multa aiemmin, että miten mä päädyin tänne kioskille, ja. niin mä, tää, mä lupaan tää nyt, mä kerron tän nopeasti loppuun. Sitten se otti mun tämä koditon tyyppi, ja. sitten tein siitä videon Facebookiin, sen kahden minuutin videon, ja siitä tuli menestys. Mä tulin seuraavan päivän duuniin. Mä en tiennyt mitään mistään statistiikasta. Ja. Ja sitten ko kollega sanoi, että hitti tuli sitten mä katsoin, että se oli 300 000 näyttökertaa päivässä. Joo, se oli, joo. Ja, ja se siitä, joo, ja se... Miltä ja tuntui? ei miltään, koska mä en tiennyt mä en tiennyt yhtään, mikä on ja. niin kuin normaali lukema. Mm, mm. Mutta sitten tuottajat tykkäsivät siitä. Ja ne olivat silleen, että hei, pitäisikö sinun tehdä vähän lisää näitä? ja sitten mä tein niitä ja sitten ne menesty myös mm. ja vähitellen mä sitten sain enemmän päätä siitä, että pitäisikö tehdä vähän pidempää. Pitäisikö joo. tehdä vähän pidempää. Mm. Ja nyt mä teenkin semmoisia mm. tunnin videoita jostain aiheesta, mitkä nyt mua kiinnostaa. Miten sä oot, niin kerrotta sun nykyisestä tilanteesta ylellä? Mikä sun niinku diili on, ei tarkalleen, mutta sä saat tehdä mm. aika vapaasti, mitä sä haluat. Aika vapaasti joo. Tota, mulla on kuukausi palkka ja ää, mulla on ideoita päässäni ja muistiossa ja ne vähän limittäin sellainen kehittyy. Ne on eri asteisia ideoita ja kun on sellainen idea raakille, osa on jo idean taimi, osa on jo kasvanut <tos> ja, <tos> ja Suureksi tammeksi, suureksi, joka joo, joo. ja, ja sitten mä lähden käsittelemään niitä ja, ja tosiaan siis aiheita, mitkä mua kiinnostaa. Sitten mä mm. kyllä käytän sen mun tuottajan kautta ja sitten me niin kuin puhutaan siitä pikkasen, mutta usein ne menee läpi. Ja. Kylläkin. Öö, tällä hetkellä mä oon tekemässä rullalautailusta videota mm. ja tosta DIY Suvilahti ja. Parkista jos on tuttu tapaus. Joo. Koet sä, että sun, niin kun, sun videoilla on joku suurempi merkitys kuin vaan antaa tietoa ja viihdykettä katsojille? Ajat sä niille jotain? Onko jokaisella videolla joku myös oma missio? On. Ja ajan. <tos> ja. <tos> tota, tästä, mä vähän, tästä, mä vähän, mainitsinkin tuossa ennen kuin me aloitettiin tämän taltioiminen. Tämä nyt Kuulostaa todella siirappiselta ja vähän korulauseiselta, hmm. mutta mä sanon sen silti. Öö, mä ajattelen niin, että monet tällaiset konfliktit maapallolla johtuu pelosta ja tietämättömyydestä ja ennakkoluuloista ja sen sellaisesta. Ja on hyvä, jos me ymmärretään erilaisia tapoja nähdä maailma. Ja heitä ihmisiä. Ja en tarkoita sitä, että pitää hyväksyä välttämättä, mutta että ymmärtää niitä lähtökohtia. Ja mun videoilla mä pyrin ikään kuin värittämään tätä mustavalkoisuutta ja luomaan hmm. sävyjä siihen. Viemään ihmisen paikkoihin, mihin se ei ehkä ihan normaalisti pääsisi ja, ja laajentamaan maailmankuvaa. Ja – Mä oon vähän huolissani siitä, että voi olla, että se on sitten oman päänsisessä, mutta ehkä vähän heikkoja signaaleja semmoisesta ihmisten polariso polarisoitumisesta tai, tai jonkinlaista skismasta. Mm. Ja mun videoilla näin toimittajana, kun mä oon ylellä asiakaspalvelutyössä Suomen kansalle, mm. <laughs> niin mä pyrin vähentämään tai hidastamaan tätä entropiaa ja jotenkin olemaan liimana ihmisten välillä. Se on mun jalotavoite. Eri keskustelu on sitten se, että kuinka hyvin mä siinä onnistun, mutta toi on se mun tavoite. Ja ylästä mä tykkään sen takia, koska no, nämä maksaa mulle palkkaa täällä. Mä saan mm. harrastaa täällä vapaasti, mm. mutta siis mulla menee välillä näihin videoihin niin paljon aikaa, siis niin usein. Ja mä en ole varma siitä, että pystyisikö mikään kaupallinen kanava niin ylläpitämään. Tai tota, niin ne pitkään tällaista mm. säätämistä täällä, niin mitä mulla on. Laittaako liikin tuottajat niin tulta perseen alle, <coughs> että voitko nyt siis tehdä jonkun videon tästä? Jaakko ei näkynyt viiteen viikkoa toivistoon. <coughs> laittaa. Mutta tota, että se on hyvä. Varmaan se, on. Se on hyvä. Se on, kyllä se, kyllä, se, on hyvä juttu. Mutta tota, mutta täytyy kyllä sanoa se, että en mä, en mä todellakaan laiskottele. Joo. Noi videot, esimerkiksi nyt viimeisimpänä, tuossa julkaisin Kiina-trilogian, mm. mikä todennäköisesti tämän julkaisuajan kohtaan on myös edelleen viimeisin tuotos. Kyllä. Niin ne kolme videoita, mitä mä tein, se on kaksi tuntia materiaalia, mutta se on vaan jäävuoren huippu siitä kaikesta mm. työstä, mitä siinä taustalla on ollut. Mm. Se vaati lukuisten kirjojen lukemista ja keskusteluiden käymistä ja sellaista pikkuhiljaa asia, niin tiedon kerttämistä. Ja sitten tarinan kerronnallisesti myös tuollaisen valtavan aiheen niin kuin Kiina, mm. <laughs> sillä summaaminen videoihin. Sillä, että se, se, on joku tarina, jotain draaman kaarta, niin se on kauhean vaikeaa. Ja se on, se on kaikissa näissä mun videoissa niin. Ne on, ne on, ne on isoja projekteja. Jep. Että en mä, en mä, todellakaan laiskottele. Mulla on aika kova työmoraali, kyllä. Mm. Mikä on hyvä, jos tekee tuommoista itsenäistä työtä. Niin, ja tosiaan se teen tosiaan kaiken itse. Paitsi musiikit tulee ääni, jostain sound, Noista, mikä Joo. äänikirja, mikä kyllä. se joo. jostain kirjastosta. joo tosta, äänestä. Mä halusin tosta, tosta, kysyä, ei tosta äänestä, vaan, <laughs> vaan siitä, <laughs> siitä <laughs> että, että äh, kun sä, sä oot kulkenut tällaisen aika mielenkiintoisen reitin, jossa nämä hmm. ovet on avautunut sitä kautta, että sä oot tehnyt itse ja tehnyt sillä että kukaan ei tätä kysynyt, vaan sinä teit. Hmm. Niin, vai onko tämä niin kuin... No joo, kyllä. niin, niin sanoisitko sä, että sä olet itsenäinen mm. ihminen ja mitä sä, millainen ihminen voi kulkea tällaisen samanlaisen reitin, koska moni varmaan, monta varmaan kiinnostaisi mm. juurikin toi, toi, missio. Meitäkin, mekin jaetaan se missio sataprosenttisesti, se on juurikin se, mitä me tässä yritetään tehdä. Kyllä. Vaan eri tavalla, me puhutaan kaikille. Me ei... Sen on havainnut. Niin, niin tota, anna pari sellaista rohkaisevaa sanaa nuorelle Tota, niin kuin Jaakko Keso V2 <laughs> joo öö, no joo tossa mä vähän pohjustan tätä mm. siis silleen että yksi tässä on niin monta tekijää mutta yksi asia on tuuri ja onnekuus mm. mm. siis se että mä oon öö, mulla on silloin kun mä oon just alkanut tekemään niitä jotain blogitekstejä ja sitten videoita niin mulla on ollut tilanne että mä oon asunut äidin luona ja mun ei ole tarvinnut joo. maksaa vuokraa tai niin laittaa ruokaa tai tehdä mitään sille selviytyäkseni, vaan mä voi voinut laittaa se mun kaiken loppuajan niiden videoiden tekemiseen. – Et kuitenkaan mä... enää asu äidin luona? En, – en, en mä enää asu, <coughs> mutta mä asun kyllä tosi kauan. Mm, – Joo, muutit pari viikkoa sitten. – Joo, nyt mä asun täällä Ylän Mä Asut äidin kellarissa. <coughs> <nihil> – Niin, tota, se, että on Sattuu olemaan onnekas, että voi ylipäänsä tehdä ja on mm. voinut käyttää siihen, laittaa siihen aikaa. Ja, ja se, että ei ole ollut muuten, tai on ollut muutenkin niin terve perheympäristö ja näin poispäin. Toinen juttu on ehkä jonkinlainen sellainen hulluus tai jopa ehkä himpun verran jotain autistisuutta tai jotain niin kuin outoutta. Mm. Et mä oon ehkä aina ollut jossain määrin vähän outo lintu ja vähän sellainen ulkopuolinen. Mm. Mä en sano tätä mitenkään mystifioidakseni itseäni, vaan et, et mul joskus tulee aivoituksia ja sitten mä en ihan kauheasti mieti, mitä muut siitä ajattelee. Mm. Ja se on myös auttanut tässä videoiden tekemisessä ja sisältöjen tekemisessä, että on vaan lähtenyt tekemään jotain. Ja sitten Sori, mun vatsa Toivottavasti ja Mutta sitten myös raaka työnteko. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Sisällön tekeminen vie paljon aikaa. Ja melkein minkä vaan merkityksellisen niin, niin, ajan niin, käytön, niin kyllä. se on työtä. Ja sitten tuuriin mä haluaisin lisätä myös vielä sen, mm. että et siis ylipäänsä on sattunut olemaan niin onnekas tilanne, että on elämässä löytänyt asian, mikä on resonoinut ja, mikä on saattanut kiinnostaa, koska monelle ei ole, moni ei löydä mitään sellaista. Ja mä luulen, että se onkin vähän myytti se, että kaikilla on joku kutsumus, mm -hmm. että sun pitää vaan löytää se, jossa sä tuomitset ihmiset semmoisen ikuiseen epätoivoon, jos jossa sä joudut etsimään itseäsi. Vaikka siellä ei välttämättä ole mitään. Se voi olla, joo. Mut, joo, se on, se on mielenkiintoinen tämmöinen nykyään toinen ongelma. Niin, joo, on kyllä hyvä pointti. Sitten niihin neuvoihin, niin tota, se, että lähtee tekemään. Mitä tulee vaikka ihan edit, jos haluaa vaikka yläkioskille nyt töihin, mm -hmm. niin pitää olla pohjaosaamista. Pitää osata käyttää Adoben ohjelmistoja, premiere. Isoa plussaa siitä, jos saa käyttää After Effectsia. Pitää hallita kuvaamista ja sen sellaista. Ja mä oon ollut Metropoliassa opiskellut radio- ja työtä. Paljonko sun osaamisesta on tullut sieltä? Ihan siika vähän. Niin. Sille, siis tosi, tosi vähän. Mä itse asiassa myös niin kuin hyväksi luin suurimman osan niistä kurssia, ja, ah, koska niinpä. mulla oli, Joo, että mä edes ollut siellä koulussa paljon yhtään. Hyvä, hyvä koulu, ei siinä, mutta siis tota, mutta ei, ei siellä olisi oppinut siinä ajassa niiden muutaman hassun jonkun videokurssin aikana tekemään mm. videoita, mm. vaan se on pakko tehdä sitä vapaa-ajalla. Ja mitä aiemmin se aloittaa, niin sitä niinku, enemmän etumatkaa ikätovereihin saa. Ja, ja sitä he, sit, niin. Koulussa oli se kyllä hyvä, että pääsi harjoitteluun. Totta. se mä, mä en ollut ylellä, vaan mä olin Gimia Wallet tuotantoyhtiöllä joka on Mad Venturacin, Riku ja mm. Tunnan tuotantoyhteistyössä Doc Venturesi. Se oli ihanaa Se oli, vitsi. Mä muistan sen hetken, kun mä pääsin mun Idoleiden kanssa duuniin. No. Se oli upeeta. Joka tapauksessa sit, sit siellä oli niinku yksi tyyppi, joka oli sitten, oli kytköksiä yleen. Ja mm. sitten tuli tutustuttua ihmisiä ja sitten taas niinku, et siis niinku suhteet, mitä saa. Työharjoittelusta on tosi tärkeä. Eli tuuri, raaka tekoja, aloittaminen. Ja, ja, ja suhteiden, suhteet, kerryttäminen. suhteiden kerryttäminen, mikä on myös vähän ärsyttävää, koska siinä suositaan sellaisia, jotka sattuu omaamaan yep. hyvät sosiaaliset taidot. Niin se... Toisaalta siinäkin kyllä isoin tekijä on se vanhemmuus. Mm. Van, Että onko vanhemmat laittanut sut päivä, päivä, itseasiassa jo ennen päiväkotia mm. olemaan muiden lasten ja. kanssa. Niin. Kyllä introvertitkin pystyy olemaan tosi Joo. hyviä sosiaalisesti. Mä, mäkin itse asiassa tota, ää, lasken itteni kyllä vahvasti introvertiksi oikeastaan. Mm. Mm. Tai ehkä ambivertti. <laughs> mun, mun on helppo Liikkua tilasta toiseen, mutta semmoinen baseline on ehdottomasti. Mm. Mitä sanoisit, äh, sä puhuit tämmöisistä ulkomaan kirjavaihtajista mm. ja sitten vaikka Madventurisin tyypeistä semmoisina sun nuoruuden ehkä idoleina. Varmaan yhä idoleina, mutta onko sulla tämä nyt kun sä oot mennyt enemmän YouTube-suuntaan ja teet, oot paljon kosketuksissa tämmöisen niin kuin omaehtoisen sisällön tekemisen kanssa. Onko sinulla jotain uusia idoleita tästä maailmasta? No, esimerkiksi te. Mä Ei, vaan mä, mä oikeasti tarkoitan sitä sen takia, koska mun, mun juuret, tai se mitä mm. mä oon lähtenyt, on nimenomaan ollut tuosta omaa tekemistä. Mm. Ja silloin se oli myös harmi, että ei oikein ollut kauheasti muita. Tässä oli niinku tubettajia, mutta se on enemmän sitä, sellaista lifestyle sisältöä. haasteita Ja muuta. Niin, – nii, niin, niin. niin tota, ää, ja sitten nyt on muun muassa te, te olette just laittanut tämän alueilleen, mm. tai, tai sitten vaikkapa Alhan videot, mitkä on joo. myös, mun mielestä niissä on selvää yhteiskunnallista kulmaa, vaikka oh. se onkin paketoitu semmoiseen hyvin viihteelliseen muotoon. Mutta kaikki tommonen se, se resonoi paljon ja se, se tota, Inspiroi mua aika paljon. Ja mä todella tarkoitan sitä. Sitten. Niin. Ja toi on myös tosi kiinnostava kehityssuunta. ja mä toivoisin, että tulisi vaan enemmän ihmisiä lähtisi tekemään jotenkin vastaavallaista. Ja semmoisia jotain dokumenttijuttuja, koska mä nyt itse vielä keskityn niihin. Tuleeko teille mieleen Suomi-tubesta? jotka, ihmisiä, jotka tekisivät niin dokumentteja tai movies, niin kuin Casey sanoisi. Niin mun on, pakko, mun siis on, pakko, mun tosi sanalla. myöntää se, että mä en hirveästi Suomi, niin, Suomi niin, en niin. Kato. En Mut koska, Ehkä koska, siellä olisi nyt niin katsoisit. Se, voi voisi hyvin olla, mutta koska se, se, esimerkiksi tällaisen niin informaatio todella niin vahvasti informatiivisen sisällön niin määrä englanniksi YouTubessa ja. korkeatasoisen on aivan siis käsittämätöntä. Niin, niin, niin se, se Sä pystyt kilpailla... Tota, mä en usko, että me pystytään kilpailla noiden parhaiden pod englanninkielisten podcastien kanssa, mutta onneksi Suomessa suositaan suomen kieltä. – Niin ja, mutta, ja siis... Mutta, anteeksi, mä puhuin... Sano, Eikö, – sano? <laughs> sano. Mä olin sanomassa, että kyllä silti paikallisuus kiinnostaa. Mm. Ja mutta yksi, mitä mä voisin sanoa tähän, vaan jatkan tuosta alhasta, hmm. on se, että, että se oli tosi hyvä pointti toi, mitä sanoit, että siinä käsitellään yhteiskunnallisia teemoja, semmoisia, jotka on puheen alla, mutta se menee semmoisen viihteellisen, se menee vähän niin kuin huumorin kautta, Joo. joka on ehkä just se, mitä vaikkapa monikulttuurinen, miltä monikulttuurisuus Suomessa näyttää. Ää, semmoinen siltojen rakentaminen, se ehkä vaatii tota niin kuin aluksi Joo. Että se keskustelu ei ehkä vielä edes alkanut kunnolla, niin se ymmärrys kannattaa varmaankin lähteä just tuosta, niin se on tärkeämpää kuin mitä ehkä kuvittelisi joo. se alhaan niin työ. Mä oon, joo, kun mä... me koetaan metsästää sitä seuraavaksi puhumaan tänne. Niin... Joo. Oikeasti? Joo, no, joo, se on meidän. Oletteko siis... siis... te kysynyt? Joo. Ei ole vielä. Joo. Mä tapasin joo. sen siis tota, viime viikolla joo. No niin. ensimmäistä kertaa. Meidän piti, oli tarkoitus tavata jo niin kuin pidemmän aikaa, mutta mä kysyin sitä me puhuttiin mahdollisen kollabin tekemisestä. Se olisi ihan sairaan hyvä. Oh my Kaksi YouTube-gouttia niin tekee ja yhdessä. No, ki kiitos. Me puhuttiin siitä, että se olisi hauska niin ma maailmojen yhdistyminen. Joo. Hmm. Ehkä jonkinlainen niinku Marvel-universumivertaus, tai että ne su supersankarit. Mut jos yhdistyy. puhuu niistä sutkauttelijoista, niin alhaa vähän. Se, <laughs> se on se, vähän se, sutkauttelija. Joo, joo, mutta se, me ollaan, me ollaan monella tapaa toistemme vastakohtia, mm. mutta sitten samanaikaisesti on ehkä, tai on paljon samaa. Niin, Alha hyvä esimerkki. Puhuit, puhuit just siitä, että tai mä en tiedä, puhuitko sä vai eliks mä vaan tätä ajatusta mun päässäni, mutta puhuttiin siitä, että sä toivoisit vaan, että useammat aloittais. Mm. Ja me jätetään nyt ajassa, jolloin oikeasti melkein kuka tahansa voisi aloittaa. Varsinkin kun miettii, että tarpeeksi, tarpeeksi hyvä kamera käytettynä maksaa jonkun 500-600 euroa. niin siihen ehkä, sä et edes tarvitse välttämättä mitään mikkiä, mutta kun mikki on siihen alle satanen. Ja, ja sitten sä hei, mä haluan sanoa tähän välille, no jos, niin. jo, jos, joku, jos joku oikeasti nyt niin pähkäilee vaikka ton suhteen, mulla on yksi vanha kamera, niin. minkä mä voin lainata. Niin. Mä katsojalle kautta ku, kuulijalle. Mielellään kyllä tosin PK-seudun alueella, että mä saan sen takaisin. <laughs> <laughs> mutta o- Mutta oikeasti niin. tarkoitan sitä. Joo. M mutta jatko. Kyllä, kyllä. Ja toi, toi kaikki kalusto on, on saatavilla tällä hetkellä oli se sitten äh, omilla kesätyö, kesätyörahoilla. Mä ostin meidän, meidän, ensimmäisen kameran, joka maksoi jonkun vähän alle tonnin kesätyörahoilla. O, oli se sitten Jaakon kautta tai <laughs> oli sitten, en mä tiedä, jonkun koulun kautta, tai ihan minkä tahansa. Niin toi on tosi saavutettavissa. Ja sitten ne softat, mitä siihen tarvii opetella, jos sä haluat tehdä ilmaiseksi, sä voit tehdä niitä ilmaiseksi. Ne on ihan tarpeeksi hyviä ne softat, että sä voit tehdä sitä myös ilmaiseksi. Mut äh, alhaan ja tosi hyvä crackata, niin, Ne, niin, ne voi krakata. Niin. Ladan, ne voi Mäkin jos, ne on Adobe, niin ne voi aina krakata. Niin, niin paska yritys. Sillähän <härä> mä oon oppinut tekemään niin, softilla. Ja, nipäkin. ja mä sanon tän nyt tästä. Tää saattaa sitten, kun EU-lainsäädäntö muuttuu, niin tulee poliisi Mutta krakätkää softat, jos teillä ei ole rahaa siihen koska sitten te opitte tekemään, mutta sillä ajatuksella, että ne nyt kun seuratkaa niin Arnin ohjetta tässä, että sitten te ostatte ne sitten, kun te joskus alatte tehdä rahaa. Mutta se on typerää, kun ne, ne, meillä on tällaisia ihan loistavia pro-softia, joita kaikki voisi käyttää, ja se ei niille maksa se yksi kopio sitä softaa maksa mm. mitään tehdä. Se on eri asia varastaa jotain tuotteita kaupasta, mutta kun se softa ei ole mitään, niin, niin tota, Tehkää, tehkää, noin, koska sitten opitte tekemään nuorena jo ennen kuin teillä mitään rahaa on, koska kaikilla ei ole vaikka vanhempia, jotka ymmärtää mä en tiedä, mennäänkö tämä nyt puheeksi, mutta mi <laughs> miten, tota, miten, se nykyään tapahtuu, se crack? <laughs> on saan se on Google äh, Driveissa. Google Driveissa löytyy ihan löytyy. Redditistä ei enää löydy. oikein oh, okay, niin se on purgettu. E ei se, se, se vaikeaa ole. Siinä on ehkä yksi ainoa ongelma on se, että se tosi helposti, mitä sen sanoisi, jos sä saat jotain, jos mä en sano vaikka sen kamera ilmaiseksi, jonka hankin, mm. niin mm. sitten se mitä vaatii usein aloittaminen, usein aloittaminen on ehkä ihan kivaa se ensimmäiset kaksi tuntia, mutta sitten siinä tulee sellainen vaihe, kun se on ihan perseestä ja tuntuu siltä, että ainakin mulla olisi mennyt, niin, niin, niin että mun pitää pakottaa itse, että mä lähden ulos vaan valokuvaamaan. Se oli mun ensimmäinen harrastus. Niin jos mä en saa sen kamera ilmaiseksi ja mä en myöskään olisi siitä niin, mitään velkaa kellekään, en edes mm. itselleni, mm. niin en mä tiedä, että millä, millä, voimilla mä olisin tavallaan pakottanut itteni lähtemään, lähtemään kuvaamaan. Et se ajatus siitä, että mä oon nyt hankkinut tän, niin parempi käytettä johonkin on aika, on aika hyvä työntää sut sen ensimmäisen tai toisen kynnyksen yli. Mm. Ja, niin sure, niin ne ohjelmat, jos teillä ei oikeasti ole niihin varaa. Hmm. Jos te ne ohjelmat ja sitten sit menette käyttää teidän rahat johonkin ihan vitun tyhmään ja sitten sen lisäksi menetätte sen motivaation siihen tekemiseen, niin onnittelut, osa 99 prosenttia. Hmm. Toi, toi on oh. ihan totta ja sehän on todellakin just niin, että ne ekat kaksi tuntia on hauskaa, mutta seuraavat 500 on hmm. yleensä, se, se ainakin laskee se hauskuus, kunnes se lopulta on nollassa ja toi varmaan koskee jokaista juttua hetkinen laskee mikä? Se, että kuinka hauskaa se tekeminen on, etenkin, no mä voin puhua esimerkiksi instrumenttiopinnoista, Et mm -hmm. että mm soitoharjoittelussa, niin se, se, oli tosi pitkään ei, ei, hauskaa. <klippi> ja sitten se alkaa muuttua hitaasti hauskammaksi ja hauskammaksi. niin, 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 Sitten se lopulta joo, sen viiden, tun viiden sanan tunnin jälkeen saat nousta sieltä ja sitten sit sä kymmenen vuoden päästä kirjoit, jos sä lopetit sen. Joo, niin niin niin, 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 Mä luulen, että toi koskee melkein kaikkea. Kyllä. Jos on lukenut vaikka Masterin, tuon John Greenin, ei John Greenin, no, Robert Greenin. Onko John Green se? Uh -oh. Joo. Yeah. Yeah. The Fault in Our Stars ja Crash Course, eikö vaan? Vai Hank Green? On... Hank, Mut, se on John Green. Oletko sinä menossa Green se johonkin, koska mä voisin jatkaa sitä uh, yhtä. En, en, en ollut menossa. Mutta se mihin mä olin, me tämän. Se, mihin mä olin vielä mm. loppujen lopuksi menossa mm. ennen kuin mä alettiin antaa kräkkäys, vinkkejä ja moraali, moraali, moralisoida sitä mm. kuitenkin oikeaan suuntaan. Tälleen. Ollaan kolme mm. siitä mm. samaa mm. mieltä. Mä voin antaa vielä yhden vinkin sitten, okay. kun sä oot valmis. Ah. Mäkin annan yhden vinkin sitten, kun, se, sit, kun <laughs> sä oot <laughs> valmis. <laughs> Meillä pitäisi olla yksi mikki, että se voi kiertää. <laughs> <tämän>. <laughs> niin, äh, niin. Alha on mm. täydellinen esimerkki semmosesta ihan helvetillisestä paketista, joka niinku Teillä on varmaan sun yläkioskituottajat on siellä Alhan kotiovella kerran päivässä annelemassa, että ne saisi sen töihin. Se on tyyppi, joka keksii ne ideat itse, on mm. valmis mennä mm. tekemään niitä, pystyisi kuvata niitä mutta siellä nyt on kuvaaja. Alha myöskin, Alha tekee myös kaiken itse, hän Ja on After Effectsissa niin 11 kautta 10. Vähän, hän, hän, Alha pystyisi sataprosenttisesti tehdä sitä työkseen. Äh, niin kuin, ei pelkästään videoiden editointia, vaan animointia ja tämmöistä niin kuin visual effects hommaa. Se on niin kuin täsmälleen no se sama, sama reitti, mitä me Arnin kanssa mm. perustettiin tämä yritys. Et mä oon tehnyt jotain, Heltin pelivideoedittäjä ja sen mm. kautta opetellut mm. käyttää Afteria. Ja yhtäkkiä sitä voikin käyttää johonkin, josta sulle maksetaan. Kyllä. Ei niin, että alha luultavasti menee tuolle reitille, mutta tuommoisia paketteja pystyy syntymään ei edes hirveän isolla investoinnella. Ja kun sä Annat alhaalle kameran ja nuo taidot ja heität se vaan tuonne meidän yhteiskuntaan, niin siitä syntyy jotain hyvää. et ei ole, me ei ole yhtään kaukana siitä, että mm. tulee lisää itsenäisiä tekijöitä. Mm. To, kyllä. Ja sitten niin al alhaasti vielä sen verran, että mä voin kuunnella sen podcasteja tai sitten kun mm. me juteltiin sen kanssa siitä, niin se käyttää todella pit paljon aikaa kyllä. siihen. Ja se on katsonut todella paljon YouTube-tutoriaaleja. Ja se itse asiassa mun pointti mm. aiemmin olikin sanoa, että, siis, että se on ää, jonkun Premieren tai Afterin avaaminen ensi kertaa on se, on se on joo, koska ei tiedä yhtään niin, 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 mistään niin. mitään, mutta YouTubesta löytyy tu tu tutorialit ihan kaikkeen. Ja mulla siis, mä käytän Adoben työkaluja, mä mm. käytän YouTubea. Mulla mm. on niin, jatkuvasti käytössä YouTube siinä auki, että mites tää, äh, mä en muista miten se meni, katsotaan nopeasti näin. Mm. Joo. Joo, toisaalta me, kun mä olin, mä olin lapsi ja sain mm. Logicin musa, softa mm. niin niitä ei ollut, niitä, niitä tutoriaaleja ei vielä. No. <laughs> niin se, oli, se oli aika rankka, niin se on tosi hienoa, että niitä nykyään on. Mutta mä sanoisin, että jos teillä on Macki, niin semmoinen semmonen antivirus kuin MalwareBytes. Se on ilmanen ja se on ihan sairaan hyvä. Niin, niin sillä sitten aina kun te olette laadannut jotain tuollaisia shady-softia, niin skannatkaa se niin se, se, tota, se on luotettavin antivirus. Olen näitä tutkinut aika paljon ja. Se on semmoinen, mitä nämä kaikki pro-ihmiset pro pro käyttää. Niin. En me ole ihan vastuussa vai... tuosta vinkistä, jos siinä I... käy jotain. Ai, ei, ei, ei mutta ihan vaan, että jos, jos tota, niin et, että ei käy silleen, että jonkun nuoren niin, pojan niin. tietokone on tiedät, se mennyt sököksen takia, että se kuuli meidän podcastissa tuommoisen ohjan. Niin. Niin halu... mulle tuli semmoinen se pisto Se on, on, siis, että... on siis hyvä idea että laadatkaa toi antivirus. Kyllä. Ää, oli Jaakolla joku vielä. Ei, kun mä olin, mä olin vaan sanomassa noista YouTube-tutorialista. Joo, joo. Ja mm, no ehkä sit y, ää, yks yksi vielä videovinkki tota, siihen niin kuin... Tota, että mistä mä teen videota ja sitten mm -hmm. koko se tuskaisuus. Mä tiedättekö tekin nähnyt semmoinen Ira Glassin on Creativity-video YouTubessa. Se on kolmen minuutin monologi. Joo, Ira Glass on muistan. Joo, legendaarinen USA podcast skenessä oleva This American Life ohjelman mm. luoja. On tehnyt sellaisen niin Ja silloin loistava videosarja. Se on, se on neljä osaa, missä puhuu luovuudesta mm. ja sitten yhdessä niistä on klipattu sellainen pätkä, missä puhuu siitä, että pitää vaan grindata käytännössä. Mm. Ja, ja, ja se puhuu siitä, se oli mielestäni hyvin sanottu, että ihmisellä, joka päätyy luovalle alalle ja tekee juttuja, niin silloin sen, sen maku ja sen standardit on aika korkealla, niin kuin täällä. Mm. Sitten kun se tekee niitä sisältöjä, niin sitten ne niin päätyy Me tähän. Ei, se, taso, se maku pysyy täällä, se standardi okay. pysyy täällä, mutta sitten ne lopputuotokset, mitä se tyyppi tekee, niin ne ei ihan yllä sinne, no niin. vaan ne on niinku okay. ekatääsneet. Sitten se tietää, että tämä on, on ihan ok, mutta tämä ei ole vielä siellä. Niin. ja Sitten sä niinku pikkuhiljaa pääset sitä sun makua kohden, mm. jolloin se loput jopa tavoittaa sen, tai sitten se standardi sit vähän samalla nousee. Mutta, mutta se, se puhuu siitä, että se on kaikille luovan työntekijöille vaan semmoinen pakollinen työmaa, mikä pitää käydä läpi. – Kyllä. Sitten, mitä sanoisit tästä ajatuksesta? Mm. Ö, ihmisillä on luovuudesta aika hassu, hassu. kuva usein, että luovuus on semmoista, joka ö, nousee, nousee minusta ja se on semmoinen hallitsematon tiedätkö, luonnonvoima. Mm. Mä voin niin kuin tehdä sadetanssin ja odottaa, että se luova juttu mm. iskee ja sitten sitten se vaan tapahtuu. Ehkä, ja ehkä kaikilla jotka tekevät tämä luova, niin on ehkä joskus käynyt sillä, että heitä niin kuin teki itsensä. Mutta lähes niin kuin kaikilla, jotka on tehnyt merkittävää luovaa työtä, niin se on se työ, työ, että sun pitää tehdä sitä joka päivä mieluiten, Sinun pitää tehdä sitä aika todella paljon. Ja se alkaa tavallaan kadota siitä se mikään magia, mutta sitten sä ehkä jälkeenpäin huomaat, että tässä on tapahtunut nyt jotain. Niin mitä mitä sä sanoisit tuohon? Tai saat sä kiinni, mitä mä ajattelen? No en, en, ihan. No mä, vielä. Mä selitän vielä, vielä, vähän tarkemmin. Eli no esimerkiksi vaikka musiikin kohdalla mulla mm. itsellä, niin se, se on si sitä, että pitää, pitää, vaan tehdä, olla, olla miettimättävää, useinkin niin kuin pakottaa se alulle. Ja se ei, se ei tota haittaa sitä lopputulosta ollenkaan. Ei kannata odottaa mitään motivaatiota, koska sitten se ei ikinä tule, tai se tulee niin harvoin, että sitten se kehittyminen on liian hidasta. Että to, to, tota, tota mä ajattelin. Joo. Niin niin sitten, että onko mulla oma, oma, omia kokemuksia ton suhteen. Niin esimerkiksi, kun sulla tulee joku idea johonkin niin tekemiseen, niin vaikka mm. susta ei tuntuisi siltä, niin sun kannattaa tehdä sitä ja sitten ehkä jopa se idea paljastuu huonoksi, mutta sitten se silti pitää olla se standardi se, että aina niitä alkaa niinku työstämään. Joo, mä oon miettinyt sellaista, että ehkä musiikki on vähän erilainen tai joku, Kyllä. koska sulla on joku vaikka niinku nuotit, jos mm. tiedät, mitä, mitä sä niinku treenaat siinä ehkä tai tai jotain, jotain sellaista, mutta sitten taas kirjoittamisessa tai videoiden tekemisessä on ehkä se tyhjän paperin kyllä. Mm. pilku, että mitä mä tähän nyt teen. Ja mm. mä tiedän kyllä, että kun monet kirjailijat todella tekevät samaa, että ne vaan istuu ja ne kirjoittaa jotain. Niin kyllä, kyllä mullakin se välillä toimii. usein kirjoitan ihan sellaista roskakieltä mm. välittämättä mistään välimerkeistä tai isoista kirjaimista, mm. vaan suollaan siihen jotain. Ja joskus se kyllä aukaisee jotain patoja ja, ja sitten alkaa tulla vähän koherentimpaa sisältöä sinne sen jälkeen. Mm, toinen, toinen, mitä mä jotenkin, puhutaanko me ehkä vähän niin luovuuden ruokkimisesta tässä vaiheessa? Kyllä. Toinen asia, mit, mitä mä oon ruokkinut luovuutta, on sisältöjen kuluttaminen. Tässä, menee, tässä on hieno ja. varainen niin kuin raja, että missä mm. vaiheessa menee vaan tota, prokrastinoinniksi ja missä vaiheessa on oikeasti luovuutta ruokkivaa, mm. mutta siis mä jatkuvasti varastan ideoita muilta tai tallennan niitä ainakin mieleen mm. ja sitten Myöhemmin sit ja tulee sitten ne tulee varastettuna vähän eri ne, muodossa. Niin, mm. ne, ja sitten ne yhdistyy keskenään Joo. ja niin poispäin. Niin, ja se on aika kiva vaihe, tai se on niinku kiva, että voi niinku luvan kanssa katsoa videoita, mm. sillä ei mm. tappaa aikaa. Sitten asioiden tekeminen ns. tosi elämässä on aika tärkeää. Mm. Mulla mun videot oikeastaan aina jollain tapaa ammentaa mun henkilökohtaisesta elämästä ja omista mm. kohtaamisista. Mm. Kuten vaikka toi koditon naapuri-video, minkä mä mainitsin aiemmin. Mm. Tai, tai noin videot myös niinku puhtaasti mielenkiinnosta. Ja tuohon tohon, tohon, tohon itsellä on ollut niin matkustaminen on ollut aika merkittävässä roolissa. Mm. Öö, liittyen tuohon mun origin storyin, <laughs> niin ensimmäinen soolo reppumatka mm. oli todella jopa transformatiivinen kokemus mulle. Mm. 21-vuotias, olin pari kuukautta kaakkois-Aasiassa, ihan perus backpacker-mestoissa, mm. mutta mä koin sen parin kuukauden aikana niin paljon asioita, niin kuin enemmän asioita, mitä ehkä kahden vuoden aikana niin kuin normielämässä. Mm. Ja, sit, ja se oli tosi huumaavaa. Sitten sit tulen takaisin Loskaseen Helsinkiin, mm. ja se kontrasti on musertava. Mm. Ja mä oon todella oikeastaan syvissä vesissä, ja mä haikailen sinne niin paljon takaisin. Sitten mä jossain vaiheessa onneksi tajusin, että tää pitää kääntää tämä, turhautumus energiaksi tehdä jotain. Mm. Ja mun pitää niinku lopulta mielen tila ja mä voin yrittää täältä, täällä tehdä asioita, mitkä, mitkä niinku sitä mun rutiinia. Ja, ja se on, ollut, se on, se on niinku jäänyt päälle semmoisten niin kuin, mini, miniseikkailuiden hakeminen mm. ihan arkielämässä. Kerran vaikka hiihtänyt töihin <laughs> ja se, se bussilla. Ja se vaan jotenkin jotain synaptisia yhteyksiä tapahtuu ja voi tulla jotain jännittävää mieleen. Kyllä. Sori, toi meni vähän self-help-osastoksi. meillä, niin meillä usein vahingossa menee Mut, eli tuosta on kaksi eli ää, Tyhjä paperi tai mun kohdalla tyhjä musiikkiohjelma, niin tee jotain. Sen ei tarvi olla hyvää. Se isoin haasto jyrkissä, että mun pitää tehdä se, joka on täällä, täällä pitää olla hyvä alusta lähtien, mitä ollaan loistava. Mutta sitä ei voi tietää, mitä siitä tulee, koska se on luovaa. Niin tee jotain, kirjoita jotain, ja sitten ne padot toivottavasti aukeaa. Ja sitten myöskin tee elämässä jotain. Mm. Et, No mä sanon vielä, sanon vielä itsestäni tämän, että mulla on iso toive tulla kirjailijaksi, mutta mä haluan kirjoittaa sellaisia tota, elä, ihmisten niin elämää avaavia kirjoja, mutta se ongelma on se, että mulla on tällä hetkellä nuoren miehen aivot ja nuoren miehen kokemusmaailma, joka on, se on aika köyhä. Mulla puuttuu, puuttuu tota, tosi paljon ymmärrystä, niin mä luulen, että kannattaa kerätä niitä kokemuksia ja sitten kun siitä tulee mun kohdalla jotain niin kuin rikasta viisautta, niin sitten, sitten mä haluan sitä, sitä jakaa. Mutta elämä voi elää semmoisella speedrun nopeudella, eli mennä, mennä ulkomaille tai tehdä jotain hakea kokemuksia, jota kautta varmasti tulee viisampana ulos, jos on elossa sitten vielä. Joo, kyllä. Ja, joo, me voitaisiin käyttää... Hyvin joo. Voisi käyttää meidän loppuaika siihen, että me syvennytään meillä... vähän tarkemmin tähän sun, sun omiin YouTube-sisältöihin. Ja Joo. siihen me saatte Se on ehkä semmoinen, mitä saattaa olla, että ihmiset luulee, että ne sais, mutta ne on ihan kaikkea muuta. Mutta ainakin ne tietää, että miten kräkätään nyt Adobe'n ohjelmat. mikä meidän aika... Kymmentyli voisi olla. Niin me varmaan siinä varttiin yli. Okay, Okei, no niin hyvä, mä, mäkin sitten osaan vähän Joo. kontrolloida mun se on, se on totta ihan, ihan rauhassa. Tää on, näissä kaikista parasta on se, että kukaan ei katso estä meitä tekemässä näitä sitten lisää. Niin, joo, joo. Jo, kun jo, meistä tuntuu siltä, että jotain, jotain kylä. jäi jo. puhumatta, niin ensi kerralla kutsutaan sut meidän toimistolle, niin joo. ei totta näin. Niin, tää on ylen. tämä on viittysä. Mieli näyttää, Me voidaan laittaa siihen Pitää niin jo, jo. Jos katsoo outroa asti, niin mä lupaan kääntää tuon kameran. Ton, noin, aivan niin kuin majesteettisen, kauhean, hirveän väriseen. No, mä en, tuoliksi voisi joku kutsua. Mä en tiedä. Siinä, on tuonne vauvan cradle pikemminkin. Siitä voi syöttää ja iskeä jonkun lentokoneannoksen siihen. Eteen. Mutta se, mistä mä olen... <lipun> Geometrinen kuosimoto. <on> Joo. Mutta <lipun> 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 se on kyllä <kuin> sellainen, että <lipun> toi, toi, toi ei tällainen voi ryhdyllä mitään hyvää. se itse sen oma habitus niin habitustan tuonne tällainen just. Tällainen. Toi, varmaan, <lipun> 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 niin toi varmaan... <lipun> voisi, toi varmaan, jakaa ihmiset aika 50-50, että kun, miten ne uskoo, että tuossa pitäisi istua. <lipun> <lipun> että tuossa silleen, että sulla on toi läppäri -desk edessä vai tuolla, että sun hartiat on eri korkeudella psykologinen kulma on, että jos olet avoin ihminen, niin sä oot tälleen, että se on avoin. Ja sitten jos sä oot semmoinen sulkeutunut oman tien kulkija, niin sä oot istut jalat tuolta alta. No niin, tietää sitten kaikki, että miten päin jep. me istuttaisiin. Ehkä, Ehkä, myös selällä voisi olla tässä. Niin, se, Aarin testo se testo se sitä ennen kuin me aloitettiin. <laughs> no. se on, se on se voi nokostella. No mutta. Oliko sulla, äh, kun sä aloitit 2014 tekemään YouTube-videoita hmm. ja sä olit tehnyt blogi ennen sitä, hmm. oliko sulla sieltä blogista niin kuin jotain seuraajia, jotka sä onnistuit tuomaan sinne YouTube-videon pariin? Vai oliko se niin kuin, sä vaan heitit sen tyhjän YouTubeen ilman, että sä kerroit, kellekään se rähti siellä? On. Äh, joita ei ole, mutta lähtökohtaisesti ihan vaan silleen tyhjä jo. Tiili, koska ei sitä, ei sitä blogia tai sitä nettikirjoittelua kukaan oikeasti lukenut. Niin. <laughs> tai siis lukee, mm. mutta niin, kuin, niin, mitätön niin niin. joukki on ihmisiä. Mutta sä olit kuitenkin, sä periaatteessa menit blogeihin siinä aikana, kun blogit oli ikään kuin räjähtämässä tai ne, ne oli tulossa kyllä, isoksi jutuksi. Musta tuntuu, että ne oli jo kyllä Joo. ehkä vähän mennyt jo ohi. Okay. Mm. Niin mä mietin, kuin aika monella, aika monella on semmoinen tarina, että ainakin ihmisillä, jotka menestyy jonkinnäköisen median tuottamisessa, on se, että pystyy ikään kuin haistamaan vähän, että missä ihmisten mikä on nyt semmoinen alusta, mm. jossa ihmisten huomio on, se ei ole vielä se inflaatio ei ole vielä kerennyt kerenny ottaa joo. kiinni. Esimerkiksi jos Instagramiin laitat jotain, niin sä et saa siellä mitään huomiota tällä hetkellä. Niin. Mutta sä menit YouTubeen ainakin täsmälleen oikealla hetkellä, samalla tavalla kuin aika monet tyypit tällä hetkellä, eh, ehkä mukaan lukien me, menee niin kuin tähän podcast- ja TikTok-skeneen täysin oikealla hetkellä. Mm. Mä mietin vaan, että olisiko sulla ollut tuollaista samanlaista kulmaa, että sä olisit eka kätsännyt sen blogi, ja siitä siirtynyt suoraan YouTubeen, mutta... Muistaakseni se meni sille, että se blogi oli jo siinä vaiheessa vähän sellainen retro, se niin vähän sellainen sopivan salamyhkäinen retro-tyyppinen mm, mm. juttu. Ja sitten YouTubekin oli ollut olemassa kyllä, mutta se tuli niin kuin aal aaltoja. Ja. Esimerkiksi TikTokinkin suhteen mun mielestä nyt eletään jotain ehkä toista aaltoa. Musta tuntuu, otan, että se, niin kuin, mä muistan, kun se tuli. Mm. Ja sit se oli sillä ihan semmoinen veeti. <laughs> ja, <Joo. laughs> ja, nyt se, ja nyt se on ehkä vähän edelleen, mutta mm. niin kuin, paljon uskottavampi jo. Ehkä, ehkä kolmatta aaltoa, jos laskee siihen sen se music, niin. musically niin, niin, kuin esi, mm. äh, Mua tästä kysymyksestä kuulla mieluumminkin teidän näkemyksiä, en tiedä, haluatteko niitä jakaa. <laughs> Musta meil... Itse kun katsoo näitä kysymyksiä, niin meillä, niin, on, meillä on ihan pakko pitää ja, toinen jo. jakso mieluiten se... aika pian. Ky kyllä Me kutsutaan voin toimistolla. Ommista he... Omista asioista kertoa. <laughs> Mutta öö, toi kiinnostaa mua paljon, mm, yeah. kyllä seurata noita juttuja. Ja jos jotain muuta kiinnostaa, niin sä pidät lauantaina nyt. Me, var, no me varmaan julkaistaan tämä, tämä, niin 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 tämä jo lauantaina, mutta sillä tavalla, että se on oh. just se on sun suuri journalismiseminaari. Hmm. Mutta kaksi kysymystä. A. Taltioidaanko se jonnekin? Taltioidaan. Noniin. Eli sitten saat kertoa siitä seuraavaksi, että mitä siinä tapahtuu ja missä sen pystyy myöhemmin löytämään. Ja sitten B. Ajatko se pitää lisää samanlaisia? Okei. Okay. Tosiaan äh, suuri journalismiseminaari on Google Meetissä 9.9. tapahtuva asia. Naurot Google Meetillä? Mä nauroin sille, että suuri Jonny tapahtuu Google Meetissä. To, no to, joo. Joo. Tervetuloa tulevaisuuteen. Se alkaa no. kello 12 loppuu yhdeksältä viimeistä aiemmin, jos ei ole ohjelmaa. Mm. Tota, siis siinä oli ajatuksen se, että kun mua välillä pyydetään jonnekin kouluihin puhumaan, jonnekin mediakurssille mun tekemisistä, ja sitten mä oon laatinut Google Docsiin semmoisen setin, mikä on aina niinku sama, minkä mä puhuin. Se on joku Joo. aika pitkä. Ja mä ajattelin, että mä voisin ihan huvikseni vaan kertoa sen saman monologin Google Meetissä ja sitten laittaa linkin jakoon. Ja sitten jos joku Joo. haluaa kuulla, niin sitten tervetuloa. Jos se ei kiinnosta, niin ihan sama. Ja, se, ja sitten mä laitan sen myös tallenteeksi jonnekin, joku voi myöhemmin hmm. katsoa. Mutta sitten sitten se jalostui täksi suureksi journalismin seminaariksi, kun mä ajattelin, että voisi kutsua siihen myös tuttuja muita ammattilaisia kertomaan heidän duunistaan. Oli se sitten ö, jotain AI-hommaa tai hmm. ulkomaan vaihtajuutta tai ihan mitä tahansa. Hmm. Ja sinne nyt on tosiaan tulossa joitain tyyppejä puhumaan muun muassa ulkomaan AI:sta yksi kaveri ei valitettavasti päässyt. Ja ne on, se on hyvin sillee, tota, epävirallinen tapahtuma. Ja, ja, mm. ja, ja tosi vapaa-muotona. Tallenteet tulee kaikista ohjelmanumeroista. Mä laitan varmaan johonkin julkiseen Google Driveen kansioon tai, tai, niin kuin, ja tai, turhaan helpoksi tai niitä käyttämistä. <laughs> no, tai, en, tai, sitten ehkä sinne mun henkkoht YouTube-kanavalle. Niin. Koska riippuu ehkä tasosta, mutta varmaan Mut kun katsoo se se niitä se typpää, niin mä luulen, että se kannattaisi niin, no, no, siis se mun vanha kanava nyt on semmoinen, kun ei aktiivinen, niin, niin. Mä voi dumpata sinne Niinpä. mitä vaan. Ja linkit löytyy, tai tietoa löytyy mun Instagram-tililtä UG-keso. Jep, eli periaatteessa jos on semmoinen tyyppi, jota kiinnostaisi ehkä kokeilla aloittaa jotain, mm. mutta ei oikein tiedä välttämättä, että mistä tai se on, aina, se on aina kiva tietää, että mitä semmoista tyyppiä, jotka on jollain tavalla onnistunut siinä, niin on lähtenyt liikkeelle ja millä palveluilta ne tekee. Ja, joo, siis nimenomaan se yksi motivaatio olikin nimenomaan se, että kun mä muistan omilta niiltä aloitteluvuosilta, mm. että Janos tietoa, mutta ei ollut oikein pääsyä sellaisiin mihinkään alan tapahtumiin. Jop. Tai niin. Nyt ehkä varmaan löytyisikin helpommin. En mä tiedä löytyisikö. Mutta ei ehkä kuitenkin kyllä välttämättä. Samassa mm. paikassa niin. Niin kuin löytää nyt, no, ne jotka menee livenä löytää livenä, ne jotka menee tulevaisuudessa onkin seuraava tapahtuma livenä, niin saa livenä, mutta niin me, ne jotka kuuntelee nyt ja haluaa ehkä niitä niin. tallenteena kuunnellaan, niin samassa paikassa on sinä kerrot, sitten on Futukästin Isä Krautio kertoo. Sitten siellä Alha on Alha, siellä, kertoo. Sitten, sitten siellä on Ylen tilaaja kertoo, että jos haluaa tarjota tänne niin. -ohjelma -ohjelma ohjelmaa, niin miten pitäisi toimia. Sitten siellä on Mika Mäkeläinen, legendaarinen ulkomaan kirjeenvaihtaja, tämmöinen erikoismies mm. kertomassa. Sitten te ehkä olette siellä. Ja tähänkin teidät on kutsuttu. <laughs> ja, Eiköhän me. Juuso Pekkinen on siellä. Mm. Mahtava radiotyyppi kertoo haastattelutekniikoista ja audiokerronnasta. Me ehkä tarvittaisiin sitä. sitä. Se on rautainen ammattilainen. Siinä on noin. Ei ole mikään huono kattaus se ensimmäiseen <häly> Joo. ja sitten tuleeko se uudestaan, niin en mä tiedä. Varmaan jos on kysyntää. Niin. niin. Kyllä musta tuntuu, että niin kuin, Onko tuohon ollut mitään ilmoittautumista vai onko se vaan silleen, että isket jonnekin linkkiä ja ne, jotka, ne, sitten tulee, jotka tulee? mä oon omassa Instagram-tarinassa yeah. maininnut siitä ja äh, kutsunut esiintyjiä. Yeah. Kukaan ei ole sitä kautta tullut. Että kaikki mä erikseen niin niin, kontaktoinut niin. kiinnostavaksi. Mut siitä, että onko sinne tulossa? Kyllä ei katsomaan. mitään hajua. Mä olen, että sinne tulee <laughs> kuusi tyyppiä. kuusi tyyppiä tai sinne tulee 50 yep. ihmistä. Yep mä toivon, että se, tämä nyt on tosi epäkiinnostavaa sisältöä tämän jakson seuraajille, mutta mä toivon, että se lähtee kiertämään jossain opiskelupolkoissa. Meikka, hmm. että sinne tulee 36 tyyppiä. Okei. Okay. Tähdätään <laughs> siihen. Me voidaan ainakin, me, me voidaan liittyä Arnika kahdelta eri koneelta. Niin <laughs> Mitä sitten, mä veikkaan, että me voitaisiin varmaan ehkä venyttää tämä puoleen ja ottaa taksi. No Sopii sit me hyvin. Sitten saadaan vähän ihan. enemmän irti. Sopii irti mulle. Uh, no hyvä. Uh, suuri organismiseminaari-mainos oli siinä. Se löytää sitten siitä kiinnostuneet. Mitä mieltä, paltaakseni vielä noihin sun omiin, omiin videoihin, niin mikä sä sanoisit, no tää on varmaan aika basic-kysymys, mitä sulta aikaisemminkin udeltu, mutta mikä on sun lempivideo omistasi? Mm. Oh, eh. Joo, välillä joku tota, kysyy. Mm. Minkä takia se on kiinnostava kysymys muuten? No ehkä sen takia, että se Mitä mistä sä oot ylpeä, niin siinä todennäköisesti se kannattaa katsoa niin vielä tarkemmalla silmällä tai ehkä vielä uudestaan. Mutta se on ehkä eri asia, että mistä on ylpeä ja mikä on lempivideo. Mm. Mm. Koska musta tuntuu, että mun lempivideot on ehkä sellaisia jotenkin itselle henkilö kohtaisimpia mm -hmm. videoita. Katsotko videoita? En, en, e, e, e. Mutta mut esimerkiksi yksi, itse liittyen just matkustamiseen ja liittyen tuohon reppumatkailuun, mm. se on niin Burma-päiväkirja, mikä löytyy Yle Areenasta, minkä mä erikseen sain semmoisen Yle Folk-hankkeen kautta Ylelle. Kyllä se löytyy itse asiassa YouTubesta myös, sieltä mun vanhalta kanavalta. Se on... Ö, moniosainen sarja. Mä en muista kuinka moni, mutta useampi jakso. Ja ne noin kaikki jotain 5-7 minuuttisia. Ja sit siinä mä vaan kerron, minkä takia matkustaminen, niin kuin matkustamisen filosofiasta oikeastaan Jum. ja minkä takia se on tehnyt mun vaikutuksen. Ja ne on asioita, mitkä mi, mä oon ylpeä siitä sen takia tai jotenkin mielessäni sit sen takia, koska mä onnistuin hyvin sanottamaan siihen sen, mikä siinä matkustamisessa muuhun teki vaikutuksen. Mm. Ja sitten tekninen toteutus, ja se, se, on sitten niin kuin vuosien takaista. Mutta ei se ole siitä kiinni, se videon hyvyys. Ei niin. Mm. Sitten, no nyt mä tein tuon yhden taivan sarjan, mutta sitten sitä ennen mm. mä tein myös lisää taivan sarjaa. Kauheasti taivan videoita. Mutta sitten siellä oli joitain jaksoja, mitkä myös käsitteli tällaista matkailun filosofiaa. Tosi ihan silleen päiväkirjamateriaali oikeastaan, ja aika epäjournalistista. Mutta ne, niin, ne, on, ne on ollut sellaisia, että mä oon kokenut olevani enemmän ehkä juurikin joku kirjailija kuin toimittaja Joo. niitä tehdessä. Ja vaan päässyt purkamaan ja jakamaan omia ajatuksia. Vielä mä jatkan tätä vastausta, että Monen lempivideo on ollut Mickey Musk-video. – sen mäkin olisin sanonut. <laughs> – Ja se on itse asiassa ihan kiinnostava tapaus siinä mielessä, että se on saanut mm, nyt yli miljoona näyttökertaa, mm. mikä on hämmentävä määrä Suomessa. – On. <laughs> – oikeesti. Ja mä muistan sen, että si silloin kun mä sitä tein, niin mä olin niin... Mä oon aina kurkkua myöten täynnä materiaaleja ja mä en jaksa niin, mun mm. mielestä ihan paskoja, just ennen sitä julkaisua. Mm. Ja mun mielestä jotenkin se video erityisesti oli tosi ankee ja pitkästyttävä. Ja sitten mä latasin sen sinne tubeen. Siinä kävi vielä myös silleen tyhmästi, että mulla oli vahingossa niin kuin yksi ylimääräinen audioraita siinä. Mä mm. olin ripannut sitäkin areenasta ja sitten ne kaikki äänet vähän lähden niin piikkoa, tai sen gaini on vähän niin kuin kovalla. Joo aina pitäisi klippaa, se on. Joo, joo. Joo, aina pitäisi katsoa video ennen kuin se julkaisee, mutta mä olin niin mm. täynnä, niin, mm. niin, että sitten mä ihan sama, että mä teen poikkeuksen. Ja sit siitä tuli mun suosituville. joka tapauksessa mä, <coughs> mä oon miettinyt sitä, että, et, että, kun ihmiset on siitä tullut kiittämään ja kommentoimaan, niin se on tuntunut toisaalta kivalta, et kiva, että kiva, sitä katsotaan, mutta toisaalta siitä on tullut vähän semmoinen niin kuin, vähän synkkä fiilis, koska monet on kommentoinut sitä nimenomaan niin, että, että mä pystyn niin samaistumaan tähän tai mulla on paljon tollaisia kavereita tai hmm. mä oon elänyt hmm. että Se ehkä kertoo suomalaisten nuorten huonovointisuudesta jotain sen videon menestys. Ja se on ollut jotenkin hurjaa. Ja sit sen jälkeen mä tein pari muuta vähän saman teemasta videota. Ja ne myös sai paljon katsojia. Hmm. En tiedä, kertooko huonovointisuudesta vai ehkä semmoisesta niinku, janosta aitoja tarinoita kohtaan. Niin. Ja mä, niinku, kun miettii siinä, että miten pääsee jonkin aidon asian äärelle, mm. niin kun käsittelee kuolemaa ja niitä kuoleman lähellä olevia ihmisiä, niin Siinä ollaan aika ytimessä, että mä ymmärrän tosi hyvin, että miksi se on monen ihmisen lempivideo, varsinkin kun, niin kun se alkaa siitä, että tämä tyyppi oli siinä, oliko se Jonne meemissä, joo, joo. Joo. sitten alkoi tekemään musiikkia, oli just ikään kuin, niin kuin no oli, oli jo tullut suosituksi, mutta oli niin kuin aika selkeällä reitillä mm. todella menestyväksi ja todella taitava ja sitten joku niin katkaisi sen ja sitten siinä on vielä päällä se niin epäilys siitä, että hän niinku, alkoi kiertämään huu siitä, että se oli niinku, huumeiden käyttäjä itsekin ja sen takia niinku, kuoli, kuoli, koska narkkas, mutta se ei kuitenkaan, ainakaan mun muistaakseni, niinku, se ei ollut mitenkään selkeätä. Toi, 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 aspekti mua itse vähän ärsyttää. Siin, mm. siinä tosiaan on kohtaus, missä ollaan siellä taistotapulist mm. himassa. Ja sitten siinä vieressä tota, sohva, mihin se taisto toteut, se kuoli mitä me ei tiedetty siis yhtään etukäteen, ja, minä niin. ja kuvaaja. Öö, ja sitten mäkin kysyn siinä ja sitten sen jälkeen, että et, sori, jos tämä on vähän tunnettava kysymys, mutta jotain siinä, että mä oon just että liittyykö siihen jotain huumeita tai jotain Tai sitten sitten kielessä, mutta jälkikäteen mulla alkoi ärsyttää se mun kysymys, minkä mä myös mainitsen ehkä siinä videossa tai sitten sit Mutta se, että mitä merkitystä sillä on, mitä väliä sillä on. Mm. Jokainen päihtyy tavallaan ja käyttää päihteitä. Ja se, ei se niinku, jos se kuoli johonkin huumeiden yliannostukseen tai jos ne mm. olivat jotenkin siinä pelissä, miten se mukaan vaikuttaa siihen sen musiikilliseen mm. ö, merkitykseen ja merkitykseen mm. ystävänä ja tarinankertojana? Ja, kulmakivenä siinä yhteisössä. Niin, Onko se, ku, se, kuolema jotenkin enemmän traaginen, jos se ei kuollut huumeisiin? <laughs> niin, mutta toi on niinku, jotenkin myös tyhmä, tämmöinen mm. joku, jonkinlainen epäloogisuus mm. yleisesti. Samaa Se alkoi ärsyttää se, mikä, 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 merkitys sillä on. Onko sulla jotain? Mutta toki, mut toki, se siis niinku, silleen myy. Niin, mm -hmm. niin. Se on herkkä her aihe, aihe. Suomessa. Tuossa, mä haluan sanoa vielä tänne, että, että kyllä Suomessa on hirveästi nuoria, joilla on niin kuin, kokemuksia tota, siitä, että on vaikka ystäviä, jotka on sitten vaikka päätynyt huumeiden sillä, että, se, että niiden elämän raiteet on lähtenyt ihan eri suuntaan kuin omat. Hmm. Mä luulen, että tuo on tosi jaettu, jaettu kokemus. Niin Kaikki, joka menee tuossa aihepiirissä liikkuu, niin on sellaista, että löytää sieltä jotain samanistumispintoja. Mutta toi, toi, mitä suhtaudut tavallaan tarinan kertojana, että mitä, onko se olennainen fakta, toi, tämä tai sitten jossain muussa tapauksessa joku muu, niin sä voisit vähän koittaa avata sitä, että miten se tarina sulla, rakentuu. Onko sulla semmoinen kokonainen kaari useinkin mielessä? Tämä on, on tota, Tästä lisää se siinä suuressa journalismin no, joo, joo. siinä mä, mä oon varannut itselleni kahden tunnin slotin, missä <laughs> mä yritän mitä <laughs> <to>, Nyt <laughs> tässä yeah. voi olla vähän vaikea. Vesihuikan. Tota. Mä oon... Niin kuin... To, tota on vähän vaikea tiivistää. Ylipäänsä videoformaatti on mun mielestä tosi vaikea, koska ää, se on moniaistillinen. Mm. Hyvässä videossa pitää olla jotain visuaalista, siinä pitäisi pystyä menemään jonnekin ja niin edespäin. Si siinä pitää pystyä näyttämään ne jutut versus taas sitten tekstiformaatti mm -hmm. tai jopa myös audio. Mm -hmm. Sinne ei tarvitse, vaikka tekstissä voidaan tehdä ihan mitä tahansa. Mm -hmm. Audiossa on niin paljon helpompi haastatella ihmisiä, jos niitä tarvii kuvata mm -hmm. tai luoda äänimaisemaa efekteille ja näin. Mm. Mutta videossa se on oikeasti mentävä sinne. Ja, sun on... ja sen takia siis jostain hyvin abstrakteista aiheista, kuten vaikka nettimeemeistä teke... videon tekeminen, mm. on tosi vaikeaa, koska mm. sä et voi fyysisesti mennä internettiin. Mm. Ja mä oon myös tehnyt siis, Tänne myös jonne videossakin vähän sivutti, mutta mä oon tehnyt myös toisen videon nettimeemeistä. Niin se on vaikeaa. Ja tota, kun mä lähden tekemään tai videota, ja niin mulla on joku niin kuin, yksi, yksi, joku aihe mielessä, joku niin sana, mm, joku teema. Mm. Se on vähän sellaista niin palapelin tekemistä, mutta että siinä palapelissä, että mun pitää itse leikata ne palaset ensinnäkin. Mm jostain pahvista. Ja sitten siinä ei ole mitään edes kuvaa siinä palapelissä. <laughs> <myös> niin <laughs> että ennen, ja si, sitten kun mä lähden jotenkin tutustumaan siihen aineistoon mm. ja kerrot, hei vitsi, tämä rakentuu tämä vertauskuva mun mielessä mm. samalla kun mä puhun. Mm -hmm. Sitten kun mä lähden tutustumaan siihen aineistoon, siihen teemaan, mm. niin sitten mulle ehkä alkaa piirtyä mielessä sellainen – se kuva, mikä siinä palapelissä voisi olla. Sitten sen jälkeen mä lähtisin niin kuin, miettimään semmoisia kohtauksia, mitä siinä pitäisi mm. olla. Tässä, pitä, tässä, pakko olla ton tyypin haastattelu tai jonkun semmoisen tyypin haastattelu. Sitten tässä, vitsi, tässä pitäisi kyllä päästä siihen, semmoiseen paikkaan, missä tapahtuisi se ja se juttu. Ja tällaisia kohtauksia tulee mulle mm. mieleen. Ja ne on sitten ehkä, sit, että mä leikkaan sitten niin palasi. Ja sitten lopu, lopulta mulla on järkyttävä määrä materiaalia kovalevyllä. Ja sitten me yritetään sovittaa niitä yhteen. Hmm. Ja tuossa se on. Mikä se on? Mä sanoin, että kuuleta. Se oli mun herätys siitä, että mä pitäisi alkaa lähteä, mutta nyt kun me mennään taksiin, niin okay. nyt 20 minuuttia vielä. Niin, tot, joo hektinen tämä. <laughs> joo, tämä on vitsi, kun ihan helvetin vaikea tai laaja kysymys. Mm. Tuossa tota, niin to, se on jonkinlaisessa pähkinänkuoressa. Mm. Kyllä. Tästä tulee nyt pitkään monologi. Onko teillä muita asioita, mitä haluatte välttämättä? Ei, me vaan, me okay, vaan. Okay. Tota, sitten, Jos me ollaan saatu sut toiseen, niin sitten voidaan kysyä kaikki. Joo, tois. se, kyllä se onnistuu. Mm. Sitten pitää muistaa se, että on siis videoita myös erilaisia. Esimerkiksi jotkut mun videot on sellaisia, mitkä on sataprosenttisesti omakohtaisia niin vlogeja käytännössä hmm. tai jotenkinlaisia kolumneja. Esimerkiksi, ää, esimerkiksi tota noin, mä oon tehnyt videon vaikka parisuhdeerosta. Kuinka hmm. päästä yli sydänsurusta. Ja siinä, siinä mulla oli sataprosenttinen prosenttinen hallinta kaikista haastateltavista, tai niin, ja siitä niin kuin sisällöstä, koska se oli minä, mistä mm, se tuli. Mm. Sitten on olemassa aiheita, mitkä tota, missä, missä, anteeksi, missä mulla tota ei ole samanlaista kontrollia. Otetaan mm. nyt esimerkiksi vaikkapa Otetaan vaikka joku roadman-teema. Mä mm. haluaisin tehdä roadmaneista tai katujengeistä jonkun videon. Niin miten mä lähtisin tota sit, niin konkreettisesti lähestyä sitä? Ensin niin, että mä ihan vaan elän mun elämää. Sitten mä huomaan, että ihan uutisissa nyt puhutaan tällaisesta ilmiöstä. Mm. Että mikäs tää onkaan? sitten mä tutustun siihen ilmiöön ja sitten maalaan siihen mielessäni sellaista jonkinlaista kuvaa, että minkälainen video voisi ehkä olla kyseessä. Ja mulle voisi tulla mieleen, että ok, mediassa puhutaan paljon, että on selkeästi huoli nyt jostain Ruotsin tiestä, ehkä nuorten, etenkin maahanmuuttajataustaisten nuorten sulautumisesta yhteiskuntaan. Hmm. On ihmisillä on huoli jonkinlaisen rinnakkaisyhteiskunnan syntymisestä ja niin kuin tämän tyyppisiä juttuja. Mm -hmm. No miten, miten tätä voisi lähteä sitten lähestymään? Ehkäpä niin, että mä ehkä voisin päästä haastattelemaan sitten sellaisia maahanmuuttajataustaisia nuoria, joihin tämä huoli kohdistuu. Ja miten, miten mä sitten saan niihin luotua yhteyden Joskin mä en tunne näitä tyyppejä. Ja mun katsojakunta on muuten niin kuin varmaan 99 prosenttisesti valkoisia suomalaisia. Mm, mm. Mulle niin ei ole muistaakseni ikinä tullut ketään. Ehkä kerran on, tai kaksi kertaa on tullut joku niin ei-valkoinen ihminen kommentoimaan mun mm. videoita. Niin, niin sitten mä että mitä mä, mitä mä saan luotua näihin yhteyden. Ja sitten ehkä mä alkaisin miettiä, että hmm, no sitten on muun mm. muassa tämmöinen alha, niminen tyyppi vaikkapa. Mm, mm. Mä ot ottaa siihen yhteyttä? Tämä on ihan hypoteettinen todellisuus. Mm. Haluaisiko se tehdä jonkinlaista kollabia aiheesta esimerkiksi? Ai jaa. ja, ja, tota, ja, mm. ja sitten mä kävisin ehkä keskustelua Alhan kanssa. Ja, ja tota, sitten mä sumplittaisin. Sitten mä, niin, ja sitten pitäisi katsoa, ettei, että miten se lähtee siitä etenemään. Tällä hypoteettisesti. Ihan hypoteettisesti. Ihme, jos näin kävisi joskus. mutta tota, nyt oikeasti, oikeasti, hypoteettisesti tästä eteenpäin, sitten leikitään nyt sille, että saisi jonkunlaisen lainausmerkeissä jonkun katujengi pomon sitten haastateltavaksi. Mm, mm. Ja sitten me ollaan sen kanssa sovittu, että, että niillä on tulos kilo kokaiinia maanantaina. Sitten me, voidaan olla niiden kanssa, voidaan kanssa viikon, kun ne jotain tekee katujengi roadman hommia. Tämä nyt oikeasti on siis täysin, mm, tätä ei, ei, oikeasti tapahtunut eikä ole mitään puhuttu tällaista. Mutta olisi vaan mehukasta videoa siis. Niin, meitä, kyllä, kyllä. Ja sitten mä olisin suunnitellut sitä kerruntaa sille, että hyvä, tavataan ne maanantaina, sitten seurataan vaikka viikko niiden toimintaa. Mm. Ja sitten sen viikon aikana oli erilaisia kohtaamisia sen tavaran myymistä ja jotain jotkut bileet. Siinä avattaisiin sitä hommaa. Joo. Mutta mitä jos ne jääkin heti seuraavana päivänä, niin kuin tiistaina tulee poliisi ja ne jääkin kiinni. Niin mm. sitten se mun suunnitelma hän menee saman tien roskakoriin. Mm. ihan hullua kontenttia siitä. Niin, tuota, vesihuikka taas tulee ärsyttäviä suun maiskutuksia. Tota, siis se olisi, hullua, se olisi hullua, kontenttia, mutta, tota, mutta se mun alkuperäinen suunnitelma Joo. menisi mm. ihan uusiksi. Ja sitten sit mun pitäisi keksiä, että mitä sitten tehdään. Ja niin. nyt, mä, nyt mä, just, jos se palapeli vertaus otetaan taas, että nyt mulla on tästä jotain palasia, mutta ei enää sovi. Niin. Nyt mun puuttuu noin muutamat palaset, mitä mä olin miettinyt, että mm. mitä mä nyt teen. Ja sitten yksi metodi mun videoissa onkin se, että mä oon niissä läsnä. Osin sen takia, että mä pystyn kertomaan kameralle tai siinä videossa, että mun piti tehdä näin, mutta nyt tässä itse asiassa kävikin näin. <laughs> ja mm. se on aika se on ihan hyvä tapa. Suurin osa dokumenteista on sellaisia, missä tekijä häivytetään täysin pois. Tämä on yksi syy, miksi mä olen siinä. Eli mä voin epäonnistumisesta luoda onnistumisen. Kyllä. Ja tota, sitten mä keh, kehittelisin siihen jotain. Ehkä sitten nyt ihan oikea esimerkki tällaisesta tapauksesta on rappiotube-aihe, hmm. mistä edelleen kysytään, palet, onko se tulossa vai ei. Onko teille tuttu teema yhtään? N mitä ku- kuvailla? No te tiedätte ton, vaikkapa ton, ton no, kuka tämä, vitsi, nyt aivokatko, siis tämä Paltam Paltamossa asuva kona mies, tämä. Siis, ää... mitä se tekee? N se, mi se, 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 se striimaa itseään kun se dokaa koneella ja perseilee. Joo, no tietää no, joo, niin, joo ymmärretään sisältä. Joo. Siis toi on, no mä, se, tää, tää on niinku tunnettu, upi! – Joo, joo, joo. Niin, niin, <laughs> niin <laughs> joo. Eikö se uupi? upi? – on, joo, on. Joo. Ja tota, niin mun piti tossa tehdä dokumentti. ei siis uppista, koska se ei vastannut viesteihin tai ollut kiinnostunut. Mutta oli sellainen Sigma-niminen tyyppi. Tiedättekö Sigma? Mm. Sigman? Oululainen. Tota, e, e, Kurja tuttu. tyyppi. Sitten me sovittiin kuvaukset. Sigma, Ferro ja pari muut tyyppiä ne tuli Helsinkiin. Hmm. Ja mä olin just miettinyt, että mitä me sitten tehdään Helsingissä. Mä mietin näitä palapelin palasia. Ja. ja. mä olin jopa luonut semmoisen aarteen Helsingin keskustaan, <laughs> missä me oltaisiinkin seikkailtu Helsingissä. Sitten mä, mä ajattelin, että se voisi olla hyvä dokumentaarinen pala. Ja se tosiaan tapahtui se. Mutta Sigma oli niin jurissa sen mm. koko ajan, että mä en saanut siltä yhtään haastattelua. Yeah. Tai se ei, se ei, se ei pystynyt niinku puhumaan. Se oli niin kännis mm. koko ajan. Ja sitten ne poistui Helsingistä, ja sitten sit multa puuttui niitä palasia. Mä, mä en voinut edistää sitä. Mm. Sitten sen jälkeen tuli korona ja hmm. maailma sulkeutui. Sitten metsässä itse asiassa Taivaniin sen jälkeen. Sitten siellä oli tollaisia juttuja. Ja sitten tässä viime aikoina mä oon yrittänyt saada Sigmaan yhteyttä, mutta tota, ei, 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 ei haittaa. Tota, mutta se, se, on nyt lopettanut ne tube, hmm, se rappio tube hommansa. Sitten upiin mä oon yrittänyt saada yhteyttä ja, näin, että näitä todella sitten jää välillä ihan vaan hyllylle Joo. Kovalle niin. No yksi video, <coughs> mitä <tos> mä lähdin tekemään, oli, että miksi suomalaiset seisovat punaisissa valoissa, vaikka autoja ei tulisi. Niin. <tos> <tos> ja tietysti tämän ilmiön, <coughs> jossa ei keskusta. Etenkin joku niinku, Pieni joku niinku tai niin, silleen, niin, että niin, sieltä, niin. sieltä todella ihmiset seisoo. Se on mun mielestä käsittämätön ilmiö. <coughs> Jos siinä on pikkulapsi, niin silloin, hmm. silloin mä esimerkiksi seisoin siinä myös. Hmm. Mutta muuten mä en, se hämmästytti mua niin paljon, että mä lähdin tekemään siitä video. Sitten mä kuvasin asiantuntijahaastatteluita ja. Miten ne ollut. asiantuntijat sanoo tuosta? No. <tuh> ei ne oikein keksinyt siellä. ja, <lostaa> <toivon> <lostaa> missä, ja tavallaan <lostaa> siellä se vähän kaatui. Menit sinne sit... suojatielle. Menit <lostaa> sinne suojatielle, kun on joku ihminen, joka ottaa <lostaa> Miks <lostaa> sporakkeen. <lostaa> <se mikä lostaa> <Kerron nyt>, <lostaa> jo. Miksi se ei Kerro nyt, että miksi se ei tässä. Nimenomaan noin. Mä tein noin paljon. Ne oli hyviä kohtaamisia ja se oli ihan hyvää kontenttia. Ja. Tota ei ole julkaista. Se ei. Miksi ei? No koska... Voiko se ei olisi hyvä, niin olisi hyvä julkaista toi olisi niin, toi saisi niin paljon. Niin, tota. tied, sä, sä, tiedät varmasti niitä Casey Neistatin niin New York Timesille tekemiä joo, pieniä op-dokkeja. Mm -hmm. op mm -hmm. Niin, toi, on, toi menisi just sellaiseen. No joo, se oli, te se oli, mä tein sitä talvella, se oli, joo. niin. mun mielestä oli mask siis oli maskit vielä päässä, se oli korona-aikaa. Mm -hmm. joo, et on toi on, ja sitten on, tuo äh, sit on toi rappio-tube-homma, äh, missä on myös ihan kultaista materiaalia. Mm. Mm. Ja sitten on erinäisiä... Äh, minun pitää miettiä, voiko mä sanoa tämän. Voin, voin. Tota, myös yksi tyyppi, joka lähti Ukrainaan yeah. sotimaan, niin se, sen tota, haastattelu mm. kuvasi mutta siitä sekä ei edennyt. Yeah. Niin että noit on joitain, ja, ja, myös muuten sillä, että jos joskus on hiljaisia kausia eikä videoa tuu, niin kyllä mä oon niin saattanut niin. siinäkin mielessä tehdä hommia siinä taustalla, mutta ei vaan palaset loksahtele paikoilleen. Mm. Se, on, ja se on vaikea tuossa oh. sun formaatissa etenkin. Oh. Joku saattaa sanoa, mä en tietenkään yhtään sun projektia seurannut, kun sä teet. Mä haluan sanoa vielä yhden, Joo, tuohon, sano se, mikä vielä liittyy tuohon, miksi se vie aikaa. Sitten tosiaan mulla on, mulla on tuntikausia materiaalia, niin kuin vaikka haastattelua, vaikkapa kuusi tuntia, plussit kaikki muut, niin mun pitää käydä niin, niin kuin jokainen tunnin haastattelu läpi ja sitten tiivistää se johonkin kolmeen, viiteen, seitsemään minuuttiin. Ja sitten saada ne haastattelut liittymään vielä toisiinsa. Ja sitten mun pitää saada se mun muu kuvamateriaali liittymään niihin kaikkiin, ne mun niin välispiikit. Ja sitten niiden pitäisi myös kronologisesti olla jatkumossa. Ja se on, se on, mä saan yhden palasen sopii yhteen paikkaan, mutta sitten mä huomaankin, että tämä nyt tää, ei toimikaan enää, tämä loppuussa täällä. Ja sitten mä joudun siirtää sen, mutta sitten mä huomaankin, että tämä ei toimi enää. Niin se, siihen, siihen, menee paljon aikaa. Mm -hmm. Se menee ihan kauheasti aikaa. Kyllä. Ja sitten kaikki, jos siinä on animaatiohommia, After Effectsia ja sellaista, niin, niin. sitten se... <laughs> oh, mulla menee, saattaa mennä kahdeksan tuntia siihen, että mä teen vaikka joku minuutin animaation. Niin kuin oikeasti. Kyllä. Tai esimerkki. Niin se menee. Mutta Mut mä rakastan sitä tekemistä kyllä. Niin. No sen takia sä varmaan teetkin sitä hmm. vielä. <laughs> Onko, Onko on, se, on se aina. Aina. Niin. Teiltä on ehkä tulossa joku hypoteettinen, ihan, <laughs> ihan joku ihan mahdollinen spekulaatio semmoista jostain katujengi videoista videosta joskus ehkä ulos. Mutta onko jotain muita asioita nyt sen ja tämän suuren journalismin seminaarin lisäksi, että sä haluaisit nostaa esille ja suositella kuulijoille tai katsojille tsekattavaksi jotain podcasteja tai videoita tai kirjoja tai mitä tahansa? Hmm. Öö, <coughs> ehkä mä voisin rauttaa sellaista toista ulottuvuutta elämässäni, mikä on videoiden ulkopuolinen, mutta se liittyy vahvasti kyllä ö, siihen luovuuteen ja siihen, mistä me mistä niitä videoita ammennan. Mm. Liittyy nimittäin kaupunkikulttuuriin ja semmoiseen kaupunkikulttuuriin, ehkä ei aktivismiin, mutta aktiivisuuteen. Mm. Muun muassa mä välillä ulkoilma bileitä, mistä sitten on, mistä mä oon myös tehnyt Joo. videon. Öö, muun muassa me edestään sellaista Firefest, ei Fyrefest, vaan Fyrefest <laughs> tapahtuma. Me ollaan järjestetty sitä talvella, siis niin kuin mm. yeah. Nimenomaan, koska silloin Helsinki kuolee. Sitten mulla on semmoinen projekti nimeltä Sampo Sauna. Mm. Si siihen idea lähti, koska Sampo Sauna tuli liian turistisoituneeksi. Siellä oli jonot saunoista, mm. mm. uuden niin kuin aidon. Sitten me joukko sellaisen hyvän telttasaunan. Se löytyy Instagramista nimeltä Sampo Sauna. Sinne saa kuka tahansa tulla. Me toivotaan, että lisää jäseniä, että se olisi enemmän, että löy löylyjä olisi enemmän. Mm. kahden viikon päästä me yhden ulkoilma-elokuvanäytöksen, missä, mikä on tosi kiinnostava sarja, niin Doktoreita, itse asiassa niin Aleksi Pohjavirta tekee tosi DIY-dokumentteja. Se on tehnyt kolme leffaa. Yksi on Sporabommauksesta vuodelta 1997, mm. toinen kertoo Helsingin graffitiskeinestä vuodelta 2000, en muista, 2010-luvut muista. Ja viimeisin työ 2022 vuodelta on junasurfauksesta kertova juttu. Mm. Ja me katsotaan ne kaikki kolme. putkea. se on joku kahden tunnin setti. Sitten siellä on ohjaaja haastattelu. Missä se on ja miten sinne pääsee? Se on Hermanni skeittipuistossa, sillan alla, koripallokentällä. <laughs> 15.9. 15. kello 20. Sen saa, mm. siihen pääsee kärrylle, kuin seuraa sua Instagramissa. No, tai sitten sinne voi vaan mennä näillä puheilla. Ja tota, pitää tuoda lämmintä vaatetta ja istuma öö, ja sitten me ollaan, sit me kiinnittänyt sen polkupyörän pumpun kettingillä yhteen aitaan kurvissa, koska mulla oli aina polkupyörä, <tos> <tos> Ei, siellä ei ole sanonut mistään ilmaa. Tämmöisiä niin niin yhteisöön liittyviä projekteja mulla on aika paljon. On tullut, ja ne tuo mulle iloa. Sun idea on lähtenyt kiertämään, koska meillä on tullut meidän toimiston viereen niin myyrmään juna-aseman kylkeen semmoinen do-it-yourself-polkupyörän huoltopiste, oh. jossa on kaiken näköisiä mm -hmm. semmoisia välineitä ja pumppuja. Ja joo. Tämmöisiä me voi huoltaa omaa polkupyörää. Niin, hyvä nähdä, että lähtee toikin en tiedä, valtavirtaistumaan, semmoinen yhteisen hyvän edistäminen. Joo, joo. kyllä. Ja, niin mä suosit, ja toi liittyy vahvasti siihen matkustusaspektiin. Oikeastaan siitä mä olen saanut tuohon inspiraation. Nimittäin mm. sen reppumatkan jälkeen, mistä mä puhuin, oli sellainen olo, että vitsi kun täällä Helsingissä on tylsää ja elämä on kurjaa. Mm. Tämä nyt kuulostaa jälleen tosi kliseiseltä, mutta sitten mä niinku tajusin, että et, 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 ei voi valittaa, vaan pitää mm. itse tehdä juttuja. Mm. Pitää itse järjestää näitä ja, ja Sillä tiellä mä edelleen olen, ja se, se antaa mulle todella paljon sisältöä elämään. Ja se, se juurruttaa mut tähän kaupunkiin ja tähän yhteisöön. Ja se on, siitä mä tykkään, ja siihen mä kyllä kannustan ihmisiä siihen, että ihmiset öö, näkis oman suhteensa elinympäristöön jotenkin uusilla tavoilla ja miettisi, että miten sitä voi käyttää leikkikenttänä. Mm -hmm. Aika hyvä, hyvä, hyvä loppukane, Kyllä, maailma on hiekkalaatikko. Hmm. No. Ehkä me Te teette samaa mun mielestä niin ehdottomasti myös te, teidän laatikko on ihmiset ja keskustelut ja, ja tällaista. – kyllä vielä opetellaan Markkia, vähän ahterointi. leikkimään siinä, mm. että niin rakentaa niin. vähän onnistuneempia ja aina saisi hyvän hyvän hiekkakakun. ei Koska lappu. Niin se, se, on hel, se on helppo keskustelun jotenkin öö, lässähtää ja sitten pitää miettiä aina sitä, että kuinka paljon tilaa ottaa mm. ja minne mm. koska, ja sitten aina varsinkin kun mm. mä aiheutan Matille aina päänsärkyä, sillä että mä freestyleaan välillä vähän typerästi silleen, että välillä reitti, minne menee, niin se ei ollutkaan hedelmällinen. Mm. Se, mitä sä oot tehnyt, mm. sä oot tuhlannut kaikkien Joo. aikaa, on tuhlannut meidän kolmen mm. ja kaikkien kuuntelijoiden aikaa. Ja sitten sä kerrot sen mm. minuuttimäärän niillä niin, kaikilla niin se, se, on... Niin se on, se on, se on tosi mm. Kiin, kiinnostava leikki tämä. Joo. Ja tämä on Joo. hyvä leikki kenttä. Ei, mikä ei mikään kiinnostavampaa kuin puhua kaikenlaisille ihmisille. Tuossa on ihan ja sitten, kuitenkin katsojalle näyttää vaivattomalta, mutta mä oon ihan varma, että siinä on paljon kyllä taustalla. Siinä meidän pitäisi joskus antaa insight johonkin meidän keskusteluihin. Kyllä, Ehkä meillä, meillä molemmilla on sellaisia asioita, jotka niinku, tavallaan, meistä kumpikin varmaan onnistuisi tekemään jonkinnäköistä ihan hyvää podcastia itsekseen. Mm -hmm. Mutta sitten meillä on samaan aikaan usko siihen, että jos me tehdään sitä yhdessä, meillä on mahdollisuus tehdä siitä jotain. Mm, Paljon toimivampaa ja paljon korkeamman potentiaalin settiä. Mutta sitten meillä on sellaisia juttuja, jotka ei kyllä todellakaan pelaa yhteen. Se on aina semmoinen jatkuva kitka, <laughs> niin. kitka mm. mikä ja on. Siitä syntyy, jotain, siitä syntyy jotain hyvää. Ja ehkä joskus me tullaankin julkaisemaan. Me ollaan tämän podcastin alussa äänitetty monen, monen tunnin keskusteluita, nyt tuli itse asiassa mieleen tästä. Niin me, välillä, me laitettiin semmoinen meidän field, välissä, joo, field Recorder, siitä, kun no. me puhuttiin tämän podcastin niin aloittamisesta ja sitä niin kuin alku, alkuroolien selvittämistä, että hmm. miten tämä toimii, onko tämä hyvä idea, ja tuhotaanko meidän ystävyys, ja tuleeko mistään niin. mitään. Siellä on varmaan, pitää joskus kuunnella ne itse. miten te, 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 te olette tutustuneet? toisiin. Lukiossa tavattiin ja se oli jotenkin tosi hassu. Me oltiin ehkä molemmat outolintoja myös. Mä puhun nyt nopeasti, koska meidän aika loppuu. <tos> niin, <tos> äh, pitää vielä ehtiä kääntää toi kamera. Mä menen samaa kääntämään toi toisen joo, kameran se, tuohon me, me, oltiin, molemmat vähän semmoisia autolintuja, outo mutta eri <coughs> joo, tavoilla. Mä oon, mä oon, ehkä enemmän ekstrovertti kuin Matti ja mulla on eri, ihan erilaisia kiinnostuksen aiheita. Ja mutta me kumpikaan jotenkin sovittu joukkoon, mutta mm. mitä silti kiinnosti monet älylliset asiat niin sit me, me itse 16-vuotiaina heti lukion tulta, tullessamme. Tuo tuo niin joo, joo, joo. No. Lukion tullessamme, niin me, me tota, muutettiin kämpiksiksi 16 v. Ja siitä se lähti. Toi oli se, mitä mä ajattelin kanssa. Toi on aika hyvä. <coughs> Juuri näin. Hyvä. Noit, varmaan, noit, voi myöskin kombottaa, jos halu Sulla voi olla yksi jalka täällä. Mutta kiitos. Tehdään niin. <laughs> pöllitään <laughs> no, noin noi tuolit ja tota ne meidän toimistolle ottaa seuraava. Sitten tekee hullu jumpscare.